Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Trellet Cooler Master Trellet Cup Series 28. kauden 6. osakilpailuun tänne Charlotteen North Carolinaan. Taas tuttu 1,5-mailinen Super Speedway niin sanotusti. Ja studiossa tänään meikäläinen eli Eero Kesälahti ja seurassani Tapani Linnaluoto. Terve, terve. Joo, tässä meinasi jo heti sanat sekoilla, kun vähän kiersi ääni, mutta ei se mitään. Nyt toivottavasti kaikki kuuluu, kuten kuuluukin. Kauden 6. osakilpailu. Osakilpailut on Bristolin jälkeen, jossa keltaisia nähtiin tututtuun tapaan paljon. Tällä kertaa nyt odotellaan, että niitä ei niin paljon tulisi. Meillä on suhteellisen pieni gridi tänään, eli 23 kuljettajaa. Ja rata on nopea. Pikkasen haastava, kun renkaat kuluu ja pitkä kilpailu, mutta täällä ei pitäisi mitään hirveätä keltaisten sumaa nähdä. Eli täällä kulutetaan istumalihaksia 250 mailin edestä. Joo, 167 kierrosta ja bensastinttia on se 45 kierrosta rapiat ja 42 kierrosta pitäisi päästä, jos haluaa jakaa sen neljällä sen kisamita. Joo, 3 pysähdystä, eli tämä on melkoisen pitkä kisa, mutta kierrosajat silti suhteellisen nopeita, eli nopea rata. Aika moni kuljettaja on saattanut aloittaa oman simulaattoriovaaliuransa täältä, minäkin niihin lukeudun, vaikka nyt on vähän aikaa tuolla laitteet pölyttynytkin. Missä Tapani olet itse aloittanut ajamisen? Taisi olla ensimmäinen. Taas ihan ovalilla lähtee 2001 keväällä ruutulippi.netin klassisissa kilpailuissa. Ei ollut Charlottekin ilmeisesti kyseessä. Ei tainnut olla Charlotte silloin no en kyllä muista enää, että Daytonassa tuli ensimmäinen voitto. No niin, siitä jo hetki on kulunut, mutta voittoja vielä on toivottavasti edessä sarjasta. Sarjat vaan vaihtuu. Mutta tosiaan Charlotte, niin putkissa kallistusta 24 astetta, suorilla 5 astetta, ja tuossa tuli kommenttia, että tuon nelosmutkan jälkeen, kun lähdetään niin sanotusti pääsuoraa, jossa pienet tuollaiset kallistukset tai mutkat on, niin kun tuo loppuu tuo kallistus ja oikeinen rata, niin se on semmoinen, missä sitten kuluneilla renkailla saattaa se perä lähteä rinnalle, ja siinä saattaa hieman tilannetta tulla, mutta muuten hyvinkin perinteinen 1,5-mailinen ja taitaa Texasin rata olla samantyylisellä profiililla kuin tämä Charlotte. Avattu jo 1960 ja eipä radasta muuten sen kummempia. Ollaan NASCARin ja moottoriurheilun mekassa tuolla Charlottessa. Kyllä, oikein perinteinen 1,5-mailinen ja todennäköisesti ensimmäinen minun tiedossa oleva 1,5-mailinen, mitä on rakennettu. Ja niitä on sen jälkeen aika monta rakennettu. Ja siitä vielä nopeasti pistetilanne, eli Joni Haagner ja Otto Puustinen Sipsi Kanakassi Racingilta tällä hetkellä tuolle pistepörssin kärjessä. Haagner siinä 4 pisteen turvin 173 pisteellä kärjessä, ja sitten Otto Puustinen ja Aleksi Elomaa siinä täydentää tuon top 3. Teemu Toikka tasapisteessä Elomaan kanssa. Tämä taistelupari varmasti jatkaa keskinäistä kamppailuaan kauden loppuun asti, ja taas tässä on semmoinen tilanne, että kyllä tässä ainakin 6 ensimmäistä kuljettajaa erittäinkin tiukasti tulee pisteistä taistelemaan, ja yksi droppiviikkohan tälläkin kaudella on, eli huonoin kilpailu putoaa sieltä pois, ja taisi tällä hetkellä Aleksi Elomaalla olla 1,19 pisteen kilpailu, joka tällä hetkellä hänellä se huonoin ainakin tällä hetkellä on. Mutta eipä siitä oikeastaan tästä pistetilanteesta top 10 osalta kummempaa. Seurataan tässä, miten pisteet tämän kilpailun aikana muuttuu, ja katsotaan sitten viimeistään, kun tulee maaliin, että miltä se tilanne näyttää. Ja 3 kilpailuahan meillä vielä tämän Charlotten jälkeen on luvassa, eli kamppailu jatkuu tämän top 10 ja Sipsi Kanakassi Racingin ja Havun osalta ainakin tiukkana kauden loppuun asti. Ja tässä vielä aika-ajo menossa, ja onko meillä kaikki kuljettajat jo ajaneet kierroksensa? Tästä en tällä hetkellä näe noita aikoja, että
Minkälaisia sieltä on tauluun tullut? Siellä on kolme koskea jättänyt tai jäänyt ilman aikaa, mistä Eloma ainakin tarkoituksella, muista en osaa sanoa. Muut ovat kyllä ajat tauluun saaneet ja varmaan saadaan ne tulokset tässä kohtapuoliin. Ja Elomaa, kun tosiaan ei lainkaan ajanut kierrosta tässä, eli lähtee niin sanotusti perältä. Joo, on ollut hänen taktiikkansa tällä kaudella. Joo, tuntuu jo hieman jännittävältä taktiikalta sarlatessa, mutta ehkä se toimii. Mutta tästä saadaankin sitten aika-ajojen tulokset ja gridin ruutuun, eli meillä lähtee tällä kertaa sieltä yksi Jouko Leskelä Stainless-patulakselta. Leskelältä on ollut hyvä kausi, ja siinä sitten tällä hetkellä kauden kärjessä oleva Joni Haagner Sipsi Kanakassi Racingiltä toisena. Kolmannesta ruudusta lähtee Havun Hannu Etupaltta ja neljännestä ruudusta studiostakin tuttu Kalle Parviainen Stainless Patulasilta. Sieltä viisi Jesper Räisänen sekin vakelta ja sieltä kuusi toinen studiosta tuttu Kasvo Ossian Puhakka Havulta. Seitsemänneltä sieltä Dani Korpi Havusta, kahdeksanelta sieltä Otto Puustinen Sipsi Kanakassi Racing. Ruudusta 9 starttaa Markko Penttinen, ruudusta 10 Joni Honkanen Porrossolta. Ja sieltä 11 Jari Luomajoki Nipa Racing ja 12 Kimi Eriksson Black Star Racing. Sieltä 13 ja 14 Marko Nurmela Sipsi Kanakassi Racing, Mika Takala Stainless Patulas. Siellä 15 Olavi Räisänen Sekimake, siellä 16 Erevikki Driver Husseini. Sieltä 17 Samu Joutsi, sieltä 18 Tommi Nukarinen Black Horse Sim Racing. Ja sieltä 19 ja 20 Visas Molander Fingersoft Racing ja Aleksi Eloma. Sieltä 21 Mikael Järveläinen Sekimakelta, sieltä 22 Janne Kokkala. Ja sieltä siirrytään tuohon gridingiin, eli lähdetään turva-auton perässä ajamaan tuo niin sanottu lämmittelykierros. Ryhmittäydytään lähtöä varten kahteen riviin. Ehkä kuitenkin kahteen jonoon. Ei niitä radalla leveä siihen, mutta ei se mitään. Nyt meillä pieni gridi, tuskin mitään ongelmia tällä kokeneella joukolla tulee tuossa griddingissä, eli sieltä haetaan se oma paikka ton aika-ajojärjestyksen perusteella, ajetaan pakka tiukaksi, tiiviiksi kasaan, ja sitten me saadaan kilpailu käyntiin. Pace car kääntyy edestä pois, ja sen jälkeen kun ruutun lippu heiluu, niin, tai vihreä lippu, niin lähdetään, ja tätä ensimmäistä lähtöä ei mitenkään kärkimies päätä, vaan mennään heti, kun baana on vapaa. Joo, semmoista etukäteen tietoa saatiin, että todennäköisesti että se on ekat kierrokset ylälinja, saattaa vetää vähän paremmin, sitä saatetaan käyttää, sitten varmaan asettaudutaan se alalinja, joka syö vähän vähemmän rengasta. Ylälinja saattaa olla kuitenkin nopeampi lyhyellä tähtäimellä, niin kuin on usein tällä kaudella jo nähty. Joo, ja tästä nähdäänkö me Hannu Etupaltta ajamassa alalinjaa sitten, kun aina sanotaan, että siellä säästetään rengasta. Tosiaan sää näyttää tällä hetkellä siltä, että siellä olisi pikkasen pilvessä tuo aurinko, että rata ei olisi niin kuuma. Ja sehän tarkoittaa sitä, että pystyisi paremmin sitä ylälinjaa ajamaan. Ja sieltä saavutaan tuohon maaliviivalle. Siellä vihreä lippu on valmiina ja heti kun lippu laskee, niin me lähdetään. Katsotaan kuinka hyvin se osuu kohdalle ja kilpailu on käynnissä. Saavutaan tuonne ensimmäiseen kaarteeseen ja siinä selvitään kuten kuuluukin, eli ei mitään draamaa. Jouko Leskelä siinä sisälinjalla ja siinä ensimmäisenä nyt sitten Teemu Toikka siirtyy kärkiin. Ja siinä sitten taimpana Jesper Räisänen ja sisäpuolella näyttäisi olevan Dani Korpi. Joo, ei toi ylälinja vielä näytä vetämään kauhean hyvin. Se vaatii sen pari kierrosta alle. Joo, tuossa sen verran, että Kalle Parviainen tipahti tuossa muutaman sijan startissa, ja siinä on nyt sitten Ossian Puhakka heti hänen takanaan, ja jäävät tonne ylälinjalle, eli siinä Puhakka Parviainen ajaa nyt
ylälinjaa ja näytti siltä, että melko lailla muut siinä kärjessä tuohon sisälinjaan. Katsotaan, lähdetäänkö tässä vielä mitenkään erikseen linjaa hakemaan. Tässä menee muutama kierros, että tuo tasaantuu tuo vauhti. Ja siellä nyt sitten näyttäisi siltä, että Parviainen vielä tuota ylälinjaa ajaa. Joo, siinä Kalle taisi pienen virheen tehdä siinä kiihdytysvaiheessa. Vihreä lippuun jauhuttua, taisi hipasta vähän siinä seinää ja menetti vähän vauhtia, niin sitten oli tuossa ekalla kierroksella vähän ongelmissa. Joo, ja nyt sai Ossian Puhakka hyvin vauhtia ja lähti jo haastamaan siinä sitten Marko Penttistä ja pitää tuo sisälinjaa, siirtyi siihen jo Jesper Räisäsen Sekivake-auton sisälinjaa ja näyttää siltä, että Ossian Puhakalla on ainakin heti täys rähinä päällä niin sanotusti. Joo, Puhakka on näitä kuskeja, jotka tykkää käyttää rengasta heti alkuun ja napsin sillä usein sijoituksia stintin alussa ja sitten myöhemmin stintissä katsotaan, että mitä valti sitten riittää. Joo, se pitää vapauttaa se sisäinen porilainen sitten, kun on päässyt eteen ja olla siinä ohittamattomana seinänä muiden edessä. Ja näyttäisi... Okay. Porilaisista puheen ollen, anteeksi, nyt puhutaan päällekkäin, mutta ei voi mitään, mutta porilaisista puheen ollen siellä Joni Haaker on ottanut yli puolen sekunnin kaulan tuossa kärjessä, eli siellä kyllä vauhti riittää myös erittäin hyvin, ja just kun siirryttiin tähän Haakerin autoon, niin näytti, että joku siinä pikkasen ulkoseinää osui, enkin lehtinyt ihan nähdä, että oliko se Jesper Räisänen vai joku vaalea auto siinä oli, voi olla, että oli myös Joni Honkanen siinä Räisäsen sijaan. Ja siinä sitten Hannu Etupaltan vieressä Dani Korpi ottaa tuon sisälinjan ja nappaa sitä sijoituksen nimiin. Sä eli nousee tuon siellä viimeis. Anteeksi, Puustinen. Otto Puustinen. Suinkin, ei Dani Korpi. Tässä menee jo väritkin sekaisin. Juu. Viher-oranssi väri isokeus. Kyllä. Marko Penttinen taistelee Jesper Räisäsen kanssa puolestaan. Keskipakassa ja... Joo, sieltä lähti... Penttinen tosiaan muutamia kysyä. Silloin tällä pääsee ajamaan, niin kiva nähdä, jos valtio löytyy. Kyllä, ja varmasti myöskin Penttiselle tuttu rata Charlotte. Ja siinä nyt sitten Penttinen ja Jesper Räisänen kuvissa, ja myös Ossian Puhakka. Ja nyt täyttäisi siltä, että onkohan siinä Räisänen pikkasen ollut jopa vaikeuksissa. Renkaat ei tässä vaiheessa ole kulunut, mutta ihan ei että siltä, että ei ole tasasta tuo meno niin sanotusti. Joo, vähän näytti hakevan balanssia siinä mutkaa aikana. Ei nyt mitenkään huolestuttavia sladeja, mutta korjasi jonkun verran sitä ratilla kulkee suoraan eteen. Joo, ja tää on siinä mielessä tää on nopea rata. Täällä yleensä pääsee hyvin ajamaan kulkaa, eli ei tule mitään ihan hirveitä rakoja. Kunhan siinä vauhtia riittää, niin tämä pakka pysyy suhteellisen tiukkana. Saattaa käydä niin kuin tässä nyt, että Haakneri siellä kärjessä ajaa omaa ajoaan ja karkaa. Kisa kun etenee pidemmälle, niin voi olla, että meillä on sitten muutama tämmöinen isompi pakka, mutta pakan sisällä pitäisi kyllä ihan hyvin pysyä autojen samassa vauhdissaan. Siinä sitten saatiin Mika Takala, joka siinä Kim Erikssonin takana ja Kalle Parviaisen edessä tuossa kuvissa on ollut siellä 11. Ja Takala, millä sieltä starttasi, saadaanko me sitä tuohon ruutuun? Kolme sijaa on noussut tähän mennessä. Joo, eli on sieltä muutaman auton verran tehnyt nousua. Ja Spatulas myöskin useampi kuljettaja ja voisi sanoa, että yksi vahvoja suosikkeja aina, kun puhutaan koko kauden pistetilanteesta. Ja siellä sitten Olavi Räisänen sekin vakelta. Siellä 15 kuvissa, eli Jesper Räisäsen tallikaveri, ja siinä saadaan free wide tilanne Sekivaken, ja mitäs muita autoja siinä vieressä oli? Molander ja Vick. Jere Vick, the driver who say ni. Ei ole Knights of Ni, on driver who say ni, tallin ni. Kyllä. Tämähän on Monty Python viittaus tietenkin. Huikeeseen elokuvaan. Yhä maljan metsästys. Mikäs se on oikea nimi Holy Grail sille elokuvaan? Leon ei tahan muistaa enää, mutta kannattaa katsoa.
siinä sitten Samu Joutsi. Joutsilla on vaihtunut tuo auton maalaus tällä kaudella tuosta riemukuplasta Transami. No niinpä näyttää. Mutta mitä seuraavaksi? Auto muuttaa muotoa. Vähän rauhoittunut tämä meno, että se ei nyt kukaan oikein hetkellä. Kaikki vähän hakee sitä omaa rytmiä. Pääsen balanssin pysymään ja totta. Tämä hetkellä varmaan ihan helppoa on, jos se jelaa vai ei niinku työkirjassa tai kuuta rengastaa liikaa. Joo, ja ei sitä ylälinjaakaan mahdottomia vajaa. Kyllä se tuossa ehkä vähän näyttäisi, että jos vaan pitäisi nilkan suorana niin sanotusti, niin tässä kakkoskaarteista kun tullaan ulos, jos vaan siinä saa itsensä seinän tuon auton väliin, niin sieltä vauhtiakin saisi kerättyä, mutta renkaat todennäköisesti kuluu melkoisesti. Ja tossa nähtiin toi pieni heitto neloskaarteesta ulos, eli siinä kallistus muuttuu, kuten kuvasta näkyy, meillä on suhteellisen vanha asfaltti. Ja se on se hetki, että kun ne renkaat alkaa kulua, niin siinä saattaa auto sen verran irrota balanssista, että terä lähtee irti. Joo, seurasin täällä omasta monitorista, joka on vähän taajempana tapahtuvaa Kalle Parviaisen ja Jere Vikin välistä vääntää. Kuvissa kuten tietysti vähän ylempänä väännetä. Joo, siinä on taas Jesper Räisänen, Marko Penttinen ja Ossian Puhakka. Ja täällä on taas sellainen, että kohta mennään 3-wide. Joo, Penttinen jättäytyy vähän kauemmas, ettei varmaan halunnut puskea itseänsä sinne leveälle tuohon ykkösmutkaan. Joo, ja Räisänen sen sijaan ei luovuttanut, eli on ihan siinä Puhakan takapuskurissa kiinni ja varmasti yrittää ohi, jos vaan vauhti riittää. Ja tässä käy niin, että Dani Korpi siinä edessä pikkuhiljaa ajaa karkuun, jos ei tässä vauhti nouse. Katsotaan pystyykö tässä pakassa pikkasen vielä tuota vauhtia kiristämään, ettei sitä top vitosta päästä sitten karkaamaan. Joo, siellä kärjessä Wagner ja Puustinen menee kyllä ihan omaa vauhtia tässä vaiheessa. Ja siinä 20 eroa sitten Puhakkaa, eli pikkasen sitä eroa joka kierroksella syntyy, vaikka tuossa on nopein kierros. Jos se rengas kestää hyvin tuommoisen 30 sekunnin kallan tekemisen, niin siinä on kyllä sitten vähän pelivaraa sitten parikkokäynnällä ja näille kisoille sekalta siinähän missään vaiheessa. Joo, ja vielä näyttäisi riittävän tilaa hyvin, eli kuten näkyy, niin tuo ulkolinja auttaa siihen, että saa pikkasen paremman exitin tuohon suoralle ja näyttäisi, että siellä sitä vauhtia on. Siinä pitää vaan olla varovainen tuossa sisälinjaa ajavan kuljettaja, ettei valu liian ulos ja ylälinjaa, että uskaltaa ajaa siellä tarpeeksi lähellä seinään. Se seinä tuntuu olevan erittäin lähellä tuossa tilanteessa ja ei saa käydä niin, että vahingossa ottaakin linjaa liian sisälle ja auto tuntuu yhteen ja sitten meillä on katastrofi. Tai jos alalinjaa ajava lähteekin vähän puskemaan innokkaasti leveeksi, niin siinä vaiheessa sit sattuu ja tapahtuu. Ja jos keltaisia tulee, niin se on semmonen, missä mahdollisesti se täällä tässä kilpailussa tapahtuu. Joo, se on sitten ennenlaisen ulostulos varmasti todennäköisiä paikkoja. Siinä ne ajolinjat ja autot elää eniten, niin pienet arviointivirheet sitten voi kertoa tuosta kautta. Joo, ja en muista, onko täällä takasuoralle joskus nähty, että olisi siinä valunut vähän ahnaasti ottaa exitin ja valunut pitkäksi, että osuu tuohon seinään, mutta ei pitäisi mikään kovin paha haaste täällä kyllä olla. Joo, T2 on aika helpon näköinen ulostulo ollut tähän mennessä ainakin. Mutta mitään ihan hirveitä monttuja tai meille tuttuja routavaurioita, vaikka asfaltti vähän tommonen kuluneen näköinen on, niin ei ilmeisesti mitään semmoista miinaa ole, mitä tuolla pitäisi väistää ajassa. Siellä on nelosmutkassa siinä ennen sitä exittiä. Se toi keskisauma siinä tiessä on kuulemma aika röykkynen. Varsinkin jos on täystankki, niin se saattaa vähän siinä pohjata. Joo, eli mikä näkyy tuossa sisäkaarteen puolella tuossa keskellä. Kyllä, juuri sen sauma siinä. Mutta sen ei pitäisi olla aina ongelma, sitten auto vähän kevenee ja vauhdit vähän tiukkaa.
Joo, siinä sitten Nukarinen, Järveläinen ja Nurmela kuvissa, eli Nukarinen tuossa ulkolinjalla ja Nurmela sitten siinä sisäpuolella. Nukarinenkin pitkän linjan kuljettaja. Ja Smolander siinä hänen edessään ei on ajanut useamman kauden kyllä, mutta ei ihan yhtä pitkään mielestäni ole ollut mukana näissä kilpailuissa kuin Tommi Nukarinen. Joo, molemmat ei ehkä ihan sitä parasta valttia vielä löytänyt, että vaikka on ollut hyvin tuolla keskipakassa ja mitä kautta toki kokemusta kertyy aina hyvin, kun siellä on aina hyviä mähinöitä. Ja siinä oli lähellä, että tulee osuma, mutta ei kuitenkaan. Ja taisi olla itse asiassa niin, että Smolanderi on ollut hyvin pitkä tauko välissä ajamisesta ja tullut sitten takaisin. Aivan. Ja siinä sitten Marko Nurmela lähti hakemaan Visa Smolanderista ohitusta tuossa sisälinjalla ja näyttää siltä, että tällä kertaa tuo sisälinja vetää pikkasen paremmin, eli saa auton eteen tuossa pääsuoralla. Ja tästä ottaa sitten hyödyn irti Järveläinen ja kuittaa molemmat. Ja näyttää siltä, että saattaa kuitata siitä vielä Nurmelakin. Ja heidän takanaan sitten tuossa tosiaan kilpailussa perälle jättäytynyt Aleksi Elomaa. Joo, Aleksi on ottanut nämä kaikki kilpailujen lähden takaisin. Tai alkustintit aika rauhallisessa takaa, että aina lähtee sieltä pitkän tähtäimen taktiikalla näihin kisoihin takaa ja varmaan hakee semmoista haastetta ja kokemusta nousta sieltä. Joo, toimiva taktiikka, varsinkin jos meillä on semmoinen rata niin kuin Bristoli, mutta kyllä tulee Sarlatessa olemaan vaikeaa, jos ei keltaisia nähdä. Ja sitä ainakin ennakkoon odotettiin, että täällä niitä ei kyllä hirveämmin näkyisi. Ja siinä sitten kuvissa nähtiin Hannu Etupalta tuli Jouko Leskelästä ohi. Ja Uustinen on pikkasen kaventanut tuota eroa Haakneriin, 0,6 sekuntia. Joo, siitä on hävinnyt nyt selkeästi kymmenyksiä sitä erosta. Oli 1,5 sekuntia vielä tuossa jokin aika sitten, nyt on enää 60. Joo, Otto on jostain löytänyt, en sano sitä sanaa, mutta vauhtia. Olisiko olla, että Hagnerilla on vähän jo renkaiden kanssa. Jos saan arvata, niin takarenkaiden kanssa ollen. Joo, eli osalla kuljettajista täällä on ollut ongelmia takarenkaiden kanssa ja sitten osalla taas eturenkaiden kanssa ja vähän riippuu siitä, miten tuota ajaa, että kumpien kuluminen tulee ensimmäisenä ongelmaksi. Ja tässä vaiheessa stinttiä tosiaan toi pääsuorakin alkaa olla semmonen, että siinä auto saattaa olla kaasupohjassa vähän luuse, että siinäkin perä on elää, että se ei ainakaan helpota sitten sitä takarenkaiden kulumista. Joo, ja saa nähdä, miten tässä kertyy kumia rataan, eli nyt valtaosa kuljettajista ajaa tuota sisälinjaa tai vähän keskellä tuota sisälinjaa, ja saattaa olla, että tässä käy kilpailun edessä niin, että mun sitä kumia pikkuhiljaa kertyy rataa ja osa kuljettajista välillä tuota ylälinjaa ajaa, varsinkin kun kilpailevat sijoituksista, niin sitten pikkuhiljaa toi ajettava linja siirtyy sinne ylemmäs, kun sinne tulee lisää kumia ja lisää pitoa. Ja tässä kyllä nähdään, että selkeä vauhti, nopeusero, eli Puustinen nyt on ajanut tuohon lähes 30 päähän Haaknerista. Joo, ja nyt siellä Hannu Etupalvelun vauhti on vähän korkeampi kuin näiden kahden. Katsotaan, että jos tässä vielä näillä renkalla pitää 10 kierrosta ajaa vähän yli, niin minkälainen ero sitten? Joo, tuosta näkee hyvin nyt Puustisen kyydissä, että tuo ulkokulma tuolla autolla on melkoinen, eli se ei ole ensinnäkään ihan symmetriset nuo akselit, ja sitten vielä se kulkukulma on säädetty sellaiseksi, että se menee, näyttää siltä, kun se menisi poikittain tuossa mutkissa tai kaarteissa tuo auto eteenpäin, ja
siellä on kyllä pyöränkuulemat ja alustakilometriat mielenkiintoiset, kun on tehty tuohon vasemmalle kääntymiseen. Ja kuka siellä on pulassa? Se oli nyt se nelosmutka. Ei tainnut spinniä kuitenkaan tulla. Ja täällä sitten Otto Puustinen. Tässä tuskin Hager taistelee. Taistelee kovin paljon jo, että yleensä avalla fiksuinta, että jos on selkeä nopeusero, niin antaa mennä ja sitä, että jatket vastaamaan kilpailua. Joo, ei tässä vaiheessa parane pilata koko kilpailua sillä, että lähtee liikaa sijoitukset taistelemaan. Tosin nyt kyllä Hager siirtyy tuohon ylälinjalle, eli ei ainakaan siinä alalinjalla alistu asemaansa. Toki en sit tiedä, että kuinka paljon sotkee tuota aeroaseet ajaa tuosta samaa linjaa. Samaa linjaa takana se voi myöskin olla, että takana kannattaa pikkasen ajaa siitä takapuskurista irti noissa kaarteissa. No niin, siellä on keskipakassa, että Aleksi Elomo on laittanut vähän pitosvaihdetta sillä määrin. Vaikka näissä autossa toki vaan 4 löytyy, mutta tämmöisen niin kuin mentaalisen pitosvaihteen. Ja on selkeästi säästänyt sitä rengasta ja nyt ottaa pankista niitä säästöjä. Joo, siinä saa muutama. Joo, tässä nähdään sitten uusintaan tuossa, mitä kävi. Se oli juuri tämä neloskaarre. Katsotaan, meneekö se siitä saumaan osumista. Ei, siinä vaan yli, että valuu sinne seinään asti. Se on vaikea katsoa. Toi on vähän yllättävä toi exit, että siinä seinä. Auto saattaa puskea tai hiljaa yhdetä siihen seinään aika helposti. Joo, oli sen verran kivit osumaan, että tuottaa varmaan hirveästi ja sairo. Aerodamakea tullu, eli muutama raita auton kyljikeen ja matka jatkuu. No niin, nyt on Elomaa nyt 9 sijaa tai 8 sijaa saanut tässä. Ne vähän jäi pussin siihen Erikssonin taakse. Lähteekö kolme... No ei siinä onneksi ihan kolme rinnan tilannetta tuu, mutta... Joo, ei, siinä oli todella luusena Eriksson siinä edessä, että siellä joko katsotaan peileihin tai sitten vaan ajetaan maksimit. Nyt Elomasta aina tuota ylhäältä tuon linjan. Saa aika hyvät runit tänne suoralle sen kautta. Joo, ja hyvällä vauhdilla tullaan ja vaihdetaan saman tien alalinjalle, mutta vauhtia kerta on. Ja... Nyt jää taas vähän pussia siihen. Ai, mä oon hieno. Vähän osuu Honkaseen. Honkanen pikkasen luuseksi saa pidettyä auton tiessä. Ja... Tässähän on ihan kuin... Haastavan näköistä menoa siinä. Ei Elomaa oikein tiedä mihin väliin, että ulos vai sisälle auto ja on molemmin puoli ja kolme rinnaa ei tässä vaiheessa kannata kuitenkaan lähteä hakemaan, se on varma katastrofi näillä kuluneilla renkailla. Joo, Elomaalla on suhteessa vähän niinku pakassa menetetty renkaat, näyttää vähän sieltä tää mennä. Joo, mutta nyt on aika hyvin siinä pussissa. Joo, tosin hyvin on säästetty rengasta tähän loppustintille ja nyt otetaan niitä sijoituksia. Pieni virhe sattumisena, että se on T4, se on selkeästi tarina vaikea paikka. Joo, siinä ei kanssakilpailija tunne armoa Kalle Parviainen, nappaa heti siitä sijoituksen takaisin itselleen ja katsotaan, pystyykö Elomaa tuosta pelastamaan vielä rengasta. Mutta melkoinen tulppa edessä, siinä on Honkanen ja Räisänen molemmat Elomaa edessä ja eipä tosta pussista päässyt nyt kyllä pyristelemään itteensä irti. Joo, nyt Elomaa ottaa tuon ylälinjan. Ylälinja selkeästi on jäänyt aivan maksimit sen. Perä hieman elää, mutta vauhti pysyy sanoa. Joo, jos ne renkaat oli hyvät, niin tässä ne kyllä kuluu melkoisesti. Ja nyt on kyllä siirtynyt Elomaa ajamaan ylälinjaa, jos vaan mahdollista. Katsotaan, miten tässä kun tulee siitä Olavi Räisäsestä ohi. No niin, nyt on siinä Eriksson taas edes. Nyt on liukkaan näköistä menoa kyllä Elomaalla. Että... Pääsee ohi saman tien auto vähän irti ja poikittain ja huomaa heti, että vauhti putoo ja Eriksson kasvattaa tuota eroa. Katsotaan, ottaako nyt tuolla ylälinjalla sitten kaarteessa kiinni. Joo, se on vähän varjoa tuolla ykköskatkosputkan ylälinjalla, että olisiko se vähän viilempi se rata siellä, sit saadaan sekä aavistuksen lisäpitoa. Joo, näyttää siltä, että sieltä ainakin hyvän exitin mutkasta saa ulos. Vaikka vähän eroa oli, niin ajoin siinä Erikssonin kiinni, mutta meidän pitää ero sitten tuossa sisälinjalla sutimalla, että nyt kyllä ne takarenkaat on kohtalo.
Joo, kyllä tuo ylälinja näyttää nyt sitä, ainakin tässä T1, T2 taktinen vaihtoehto, että jää ylälinjaa tässä putkan ajan sitten leikkaa alas nopeimmilla vauhdilla tässä takasuoralla. Ja siellä nyt Uuttinen kasvattanut eron Haakneriin sekuntiin ja Hannu etupalta taitaa siinä pikkasen ajaa Haakneria koko ajan kiinni. No nyt kun sanoin, niin tuli toiseen suuntaan ero. Jesper Räisänen, Kim Eriksson ja Aleksi Elomaalle kuvissa ja Samo Joutsi tuli ensimmäisenä tulossa varikolta. Joo, se oli Jere Vikkinen ensimmäinen pitänyt pari kiekkaa sitten kuvien ulkopuolelta ja Samo Joutsi tosiaan toinen. Että tässä pitti-ikkuna on nyt auki. Oikeastaan nyt on kerros 42, eli tasaisella jaolla nyt menisi varikolle, mutta tässä jengi varmasti ottaa varman päälle ja ajaa tankin tyhjyksi. Puhakka ja Järveläinen varikolle. Ja onko meillä kuljettajakameraa Elomaasta, koska nyt on mielenkiintoista nähdä, että kuinka paljon siellä käy kädet. Siellä käy aika paljon ne kädet, totta. Hyvä huomio. Joo, ja siinä sitten Räisäni osui pikkasen seinään tuossa ulkolinjalla. Ja siellä kyllä nyt käskytetään tuota autoa. Voisi olla mukava nähdä tuossa takana ennen kuin pääs ohi, että miten tuo ratti pyörii, koska ei se vieläkään toi meno ihan ole tuossa tasottunut, mutta suhteellisen rauhallisen näköistä kuitenkin tuolla ohjaamossa meno. Joo, siinä otetaan takaren kanssa nyt kaikki irti, mitä saa ajaa vähän päältä. Ja Penttinen ja Takala myöskin nyt varikolle ja taisi Räisänen äsken. No nyt tuli ainakin sisälle, jos se äsken osana. Nyt tulee Haakner tuosta kärjen tuntumasta varikolle. Huustinen on vielä radalla. Ja mites Joni Haaknerilla onnistuu tuo pysähdys? Ja ihan keskelle ruutua, kuten kuuluu. Kyllä, täydellinen pysähdys. Ei tullut Otto Puustinen vieläkään sisälle, eli jatkaa tässä yhden kierroksen ainakin. Ja nyt tuli Hannu etupaltta sisään. Ja Dani Korpikin hänen takana. Joo, tässä seuraavan parin kerroksen sisään varmaan tulee ne loput kenttä. Aika tasaiseen jengi näyttää jakavan tästä tähän pittiikkunaan noita märkkäpysähdyksiä. Ja siellä Hannu etupaltalla myöskin hyvin osuu ruutuun, kuten myös siinä takana Dani Korpi. Ja nyt tulee Otto Puustinen sisälle, miten tulee jarrutusvarikolle. Taisi tulla aika pehmeästi, ainakaan renkaat käynyt lukossa. Siinä sitten Jouko Leskelä perässä. Ja sieltä tulee myöskin Elomaa Eriksson ja Parviainen sisälle. Ja vähän siinä Elomaa lukottaa, olisiko ollut siinä rajoilla, ettei tule nopeusrangaistusta. Joo, Elomaa otti siinä kaiken tyhjän pois sitä entrystä jo. Ja toivoo, ettei virtuaalinen tuomaristo tuolla Airensingin taustalla anna sitä rankkoa, eikä antanutkaan. Ja miltäs meillä näyttää tuo ero, kun Puustinen palaa radalle? Nyt on kaikki käynyt varikolla. Joo, ja Haakner sai tuossa 1,7 sekunnin eron kasvatettua tuon varikkopysähdyksen aikana. Ja katsotaan, miten tästä sitten erot tasaantuu, kun saadaan nuo loputkin kuljettaa. Että siinä Ossian Puhakka vielä jatkaa radalla. Ei, Puhakka pittasi ensimmäistä joukossa. Kyllä, siinä on. Siellä on Puhakka ja Nikki kärjestä siellä. Kärki kolmikossa. Sen aikaisen pittinsä ansiosta, että se on aika iso se undercutti tosiaan. Mutta nyt nähdään varmasti paljon ohituksia tässä, kun hengi häkeli takaisin mennä positioita tuoreemmilla renkailla. Ja siinä sitten meillä kuvissa Honkanen
aatolla numero 30 ja meidän hieno Transami, eli Vikki siinä sitten ulkolinjalla, Joutsi ulkolinjalla. Just puhuttiin hieman Transamista ja silti menee nimet sekaisin. Ei se mitään, näitä lipsahduksia tässä vielä seuraavan tunnin aikana tulee varmasti hyvinkin paljon. Ja näyttää siltä, että Joutsi pitää tuon sijoitukseen, eli Honkanen ei siinä päässyt ohi. Ja siinä sitten saatiin kuviin Mika Takala ja Jesper Olavi Räisen. Siellä on ilmeisesti muuten Aleksi Elomaa ottanut parikkorangaistuksen. On nyt kierroksella jäänyt. Joo, eli se selittää tuon Elomaan pienen lukitsemisen siinä varikolle tullessa, eli taisi ihan aavistus olla vauhtia tai sitten vaan jarrutti kriittisesti pikkasen liikaa. Joo, kyllä se on exitissä varmaan jotain tapahtunut. Entryssä olisi istuttu pitillä vähän pitempään. Aivan, niin mehän ei nähty. Hän tuli pois, eli on siis vasta varikolta ulos ajaessa ottanut siinä tapauksessa sen ylinopeutensa. No näitä sattuu. Keskinopeus taitaa olla tullessa vaan viivalta omaan ruutuun ja sama ruudusta pois keskinopeus ulos. Ja siinä sitten siellä net rewind Mika Takalan takana. Hetkittäin oli Honkanen ja Joutsi ja Eriksson myöskin, kyllä vain. Ja siinä Jari Luomajoki sitten. Ja sitten tultiin sinulla. Ja siellä sitten hypätään takaisin tähän Kim Eriksson, Olavi Räisänen, Mika Takala, Joni Honkanen. Ryhmä. Joo, siinä on Erikssonilla aavistuksen tuoremmat renkaat, niin varmaan tässä vähitellen ainakin haluaa nousta ylemmäs. Joo, ei. Sen tekemään. Ei varmastikaan Eriksson tuohon top 10 ulkopuolella ajamiseen ole tyytyväinen, eli kyllä siellä halutaan kahlata tietä lähemmäs kärkeä. Ja siinä sitten Marko Penttinen Kim Erikssonin edessä. Ja olikos kuinka paljon eroa Eriksson ja Penttisen varikkosyklillä? Onko suunnilleen yhtä vanhat renkaat ollut? Joo, ja Erikssonin eduksi 3 kierrosta eroa renkaissa, eli kyllä siinä nyt Erikssonilla pikkasen enemmän pitoa noissa tuoreimmissa renkaissa. Joo, pitäisi aika helposti päästä vielä tässä vaiheessa. Sitten pääsenkin. Ja kyllä se on kuitenkin, puhutaan kymmenyksistä etua sitä tuoreemmasta rengistä. Ja siinä sitten Takala lähti sisälinjalle ja Honkanen siinä seuraa Takalan vanavedessä, mutta taitaa olla niin, että jos vaan mahdollista, niin tuosta Penttinen lyö oven kiinni Honkasen edestä, mutta eipä tee vaan, Honkanen tulee sisälinjalla tuohon T1. Eli ei ehtinyt autoonsa hivuttamaan tuohon eteen ja nyt sitten Penttinen ajaa sinä sitä ulkolinjaa. Ja siinä sitten kuviin Otto Puustinen ja Joni Haak. Ja Puusti saa kyllä hyvin vauhtia tässä ajan taas Haaknerin kiinni tuon varikkopysähdyksen jälkeen. Ja siinä heidän edellään sitten Ossian Puhakka. Ja tässä ajavat sitten, näyttäisi ainakin siltä, että ajavat Puhakkaa koko ajan ihan selkeästi kiinni. Kyllä vaan, eli tuo ero tuossa Puustisen ja Puhakan välillä kapenee koko ajan. Joo, pitäisi aika heilahduksella mennä ohi Puustisen Puhakasta. Kyllä, siellä on melkoisen paljon tuoreemmat renkaat molemmilla alla.
Ja vielä ei ainakaan lähdetä valumaan liikaa tonne ulkolinjalle. Katsotaan sitten viimeisen stintin aikana, kun alkaa renkaat olla loppu ja kuljettajat olla loppu molemmat. Ja pikkasen Hagnerilla nyt vaikeuksia, ei ihan yhtä helposti tullut tuossa puhakasta ohi kuin Puustinen. Ja tämä nyt tarkoittaa sitä, että Otto Puustinen saa tuossa tähän aikaan ajaa rauhassa karkuun. Katsotaan pääseekö siitä kuinka nopeasti Hagner sitten puhakasta puskemaan ohi. Ei kyllä saa puhakka tuolta runeja, eli eiköhän tässä Hagner tuon sijoituksen pidä kyllä vai? Joo, kyllä se on parempi olla tässä vaiheessa hökkötämättä ja ajaa vaan sitä omaa rytmiä. Kyllä, kierroksella 157 voi sitten hötkyillä. Kyllä. Ja tässä sitten Mika Takala, Joni Honkanen. Ja siinä Honkanen sisälinjalla ja Takala ajaa nyt tuota ulkolinjaa. Ja pikkasen vaihtelee tässä, minkä verran kuljettajat ottaa tuota linjaa ulos tossa. Eli kuinka lähelle seinää uskaltavat tuossa T2:sta ulos tullessa himuttaa. Joo, se luonnollinen linja on aika pehmeä tai loiva ulostulo, että siinä ei ole semmoista viimeisen asteen vääntämistä seinästä irti. Ei toki, kallistus vähän siinä laskee, mutta vielä eduksi, että jos tuolla seinässä aavistuksen enemmän kallistusta on kuin tuolla alakaarteessa. Semmoista rataa ei sen täällä vielä nähty, että olisi off-camberia suoralla. Totta. Saattaisi aiheuttaa onnettomuuksia. Ja tietysti kuvissa taas Marko Penttinen ja Olavi Räisänen. Joo, Alex Jelomaa nyt kovasti haluaa selkeästi oman kierroksensa takaisin. On nyt ottanut tätä kärkiporukkaa kiinni ja hilaa sitä vähitellen itseänsä takaisin johtokierroksella. Otto Puustinen on enää siellä edessä. Enää pitää kilpailun johtaja ohittaa. Kyllä. Ja sitten odotetaan niitä keltaisia. Kyllä joo, ja nyt ei se rengas etukaan niin hirveästi kyllä ei lomalla ole, että pari kierrosta onkin, mutta ei ole ihan läpihuuto juttu tuo Puustisen ohittaminen. Ei, toki jos käytänen tulee, niin se on se Lucky Dog. Varma. Kukaan ei kolaroi siinä keltaisessa, niin jos keltainen koskaan hyvä. No, sehän voi tulla vaikka kierroksella 168. Silloin sulle on ihan myöhäistä. No teknisesti ottaa ja sitten se green white checker. Sitten voidaan saada keltainen vielä. Mutta tähän voisin sanoa, että nyt kävi näin ja ei ole kuin yksi suunta tuolta sieltä 19. Tai kaksi suuntaa, mutta ehkä se on suunta, tavoiteltava suunta on ylöspäin. Eteen ja vasemmalle. Ja siellä sitten kuvissa luistelee Mika Takala ja Olavi Räisänen taistelun pari taas. Ja siinä nyt sitten Takalan pienen luisuun irtoamisen seurauksena Olavi Räisänen tuossa sisälinjalla tulee ohi ja jättää Takalan tuonne ylälinjalle. Hirveet runit sieltä tulee kuitenkin, eli Takala pääsee ihan tuohon takapuskuriin kiinni, mutta ei lähde nyt yrittämään tuonne sisälinjalle tässä vaiheessa. Ja katsotaan, pysyykö se vauhti vielä, vaikka tuossa vähän luisteli. Ja hirveästi ei saisi tuohon sladiin irrota, koska siinä ne takarenkaat pahasti kuluu. Ja ihan yhtä pahoissa vaikeuksissa tuossa Räisänen ei ole, mutta vähän siinä näytti, että Räisäselläkin levoton alkaa toi taka-akseli olemaan. Ja
Marko Penttinen pysynyt tiukasti tuossa top 10 seutuvilla ja nyt siinä Mika Takkon takana. Ja tässä sitten Joni Honkanen, Jere Vikki ja Honkanen löytänyt tuommoisen tasaisen vauhdin tuosta varikkopysähdysten jälkeen ja katsotaan saako siinä Räisänen ajettua häntä sitten kiinni ja siinä on sitten Jere Vikki Honkasen edessä ja näyttää siltä, että pikkasen enemmän tuossa vauhtia on kuin Vikillä, eli varmastikin yrittää tuosta ohituksen tehdä. Ja toistaiseksi näyttää tasaiselta, katsotaan mikä on tilanne, kun tullaan tuohon takasuoralle, eli sieltä Jere Vikki todennäköisesti pikkasen paremman exitin kuitenkin saa. Eipä saa, eli tässä Joni Honkanen ottaa tuon sijoituksen 9 niminsä. Ja sieltä sitten tullaan rinnakkain Marko Nurmela ja Marko Penttinenkö siinä on? Kyllä vain. Ja Nurmelahan nyt on vauhissa, eli näyttäisi tulee myös Mika Takalasta on. Joo, Nurmela teki tosi myöhään tuon pitstoppinsa tosiaan vähitellen, mutta on ollut samaan takas tuohon taisteluasemin keskipakka. Oli ymmärtääkseni viimeinen varikkokäinen meni. Joo, eli siinä useamman kierroksen etu sitten renkaiden osalta on. Saatiin taas Tommi Nukarinen kuviin ja on nyt siinä Marko Penttisen takana ja näytti tuossa äsken. Et katseli vähän siitä, että mihinkähän väliin tästä pääsi hyökkäämään. Siinä näyttää siltä, että noi renkaat nyt edessä pikkusen alkaa kulumaan. Ja kun tässä on sijoituksista taisteltu, niin vähän se auto alkaa taas elämään ja johan meillä on kohta taas pittisykli edessä. Eli siinä joo. Kierroksen 90 hyljakoilla viimeistä. Joo, vielä tota... Viitisen toista kierrosta sanotaan. Joo, jos se 45 kierrosta oli, niin silloinhan se olisi kierros 91-92. Riippuen vähän siitä, kuinka pitkälle kuin ensimmäisen minuutti. Polttoaine ilmeisesti riittää kuitenkin aika pitkälle. Polttoaine on se reilu 45 kierrosta, että... Niin se on bensastintti, ei oo renkaat ei tule vastaan, joo, tietenkin, kyllä. Joo, se tasainen stinttijako oli 42 kierrosta, että varmaan alkaa jengi tulla jo ennen kierrosta 90 mahdollisesti. Riippuu kuinka, jos nyt vihreillä mennään, kuinka lyhyeksi ne viimeiset stintit haluaa, että niitä sitten voi jakaa mitä haluaa. Parikkoikkunan mukaisesti. Mutta todennäköistä on, että tasainen jako on aika hyvä tämmöisellä hiireksi menevällä, että saa renkaat niin kuuden. Tasainen jako ja tasaisen tappava ajo, että ei tuhoa niitä renkaita, niin sillä niittää menestys tässä kilpailussa. Kyllä. Ja siinä sitten Kalle Parviainen tuli siitä, oliko se Nurmela. Ei ollut Nurmela suinkaan, vaan Nukarinen. Kyllä, tuo Tommi Nukarisen ruutu, lippu, väri. Siinä Marko Nurmela jatkaa. Katsotaan tasaista nousua. Tohitti Jerevikin sinne. Ja nyt siellä 11. Kyllä, siellä on vielä. Vielä Räisänen edessä, josta pitäisi päästä ohi, että pääsisi tuonne kylpiin. Siinä sitten Kalle Parviainen ulkolinjalla ja siinä Marko Penttinen sisälinjalla. Ja Aleksi Elomaa tuossa Otto Puustisen vanavedessä vieläkin ja toivoo nyt, että kovasti niitä keltaisia.
Ja melkoista rapukävelyä tässä kyllä suorat tällä setupilla tulla. Joo, siinä on hyvin. Tow-init ja autot kohdalla. Kyllä, täällä pärjää savolaisetkin hyvin. Ja nyt siinä kyllä Hannu etupalttaa osuu seinään ja tuo ei tee hyvää Hannulle, sen takia se tekee hyvää siinä takana ajavalle Ossian puhakalle. Näyttää siltä, että hirveästi vahinkoa tuohon etupaltan autoon ei tullut, mutta pikkasen valui siinä leveeksi ja osui seinään. Ja nyt sitten Elomaa on tuossa Otto Puustisen sisäpuolella ja ottaa siitä tuon kierroksen takaisin itselleen. Ainakin hetkeksi. Uskon kyllä, että pitää tuonne tuskin Elomaa, mitä lähtenyt ohittamaan. Ja siinä sitten Kalle Parviainen kuvissa, ja ei ainakaan Parviaisella näyttänyt vielä kovin pahalta toi T2-exitti. Ja oliko se T2 vai T4-exitti, jossa se etupaltta osui tuossa aiemmin seinään? Taisi olla T2. Kakkos, mutta exitissä kyllä. Joo. Se varmaan oli ihan arviointivirhe enemmän kuin semmonen. No en tiedä kuinka paljon saatu puskeen yleensä tässä alaitsi vähän kanssa. Joo, se voi olla, että se on se puskemisen kanssa sitten enempi ongelma, se T2 tässä. Ja on nyt ajan kuitenkin tästä huolimatta etupaltta Haaknerin kiinni, eli on siinä Haaknerin vanavedessä. Ja no, ei ajaa tota ylälinjaa nyt, mutta ei ole mihinkään ihan hirveän ulos valuttanut sitä linjaa kuitenkaan. Ja siinä olisi etupaltalla on melkoisesti paineita saada hyvin pisteitä näistä kilpailuista, eli melko sellaista tasasta suorittamista ollut etupaltalta kausi, mitään ihan täysiä katastrofikilpailuja siellä ei etupaltalla tainnut olla, jos se väärin noita edellisten kilpailuiden pisteitä kattonut, mutta kuitenkin on siinä kirittävää, jos meinaa tuosta mestaruudesta vielä taistella. Ja on siinä Haaknerin edessä ajaa nyt tuota ulkolinjaa ja tuosta pitäisi sen verran hyvä exitti saada, että Haaknerin eteen pääsee, ja kyllähän siinä niin käy, että pääsee leikkaamaan tuohon eteen ennen kuin tullaan maaliviivan yli. Meillä on ensimmäinen varikkokäynti. Jesper Räisinen varikolle, nyt tämä Leskelä myös. Kyllä, Jouko Leskelä siinä nyt kuvissa ja tekee varikkostoppinsa kierroksella 84. Mutta ehkä vielä vähän aikaisemmin tultiin sisään, kun tuossa arveltiin. Joo, jos 42 kierrosta on se tasainen jako, niin nyt se on tällä kierroksella suurin piirtein. Toki alussa varsinkin yritetään vähän venyttää sitä stinttiä. Ja sieltä nyt Järveläinen tulee, myöskin. Nyt sitä vaaraa ehkä niin ei enää ole. Joku muutenkin näyttää tuolla mun patikalla. Ja Leskelä, tai taas on tuolla kuvissa oli varikolta tulossa juuri ulos. Ja siellä sitten takana lähdetään hakemaan ohitusta. Siinä Kalle Parviainen nappasi tuosta Marko Nurmelasta ohi. Joo, nyt taitaa. Mulla tulee jännä paikka tässä tuoreella renkaalla, ja tuoreella renkaalla on tuskea kovinkin sekaisin tässä radalla. Joo, siellä jo vähän savuakin näkyy kuvissa, eli jonkunnäköinen tilanne jollakin ollut. Voi olla, että vaan lukottanut tuohon varikolle tulossa. Siinä nyt sitten Jouko Leskelä tuoreella renkaalla sisäkautta ajaa, ja tässä on kyllä nopeusero sen verran paljon, että pitäisi tulla ihan suorastaan lentämällä tuossa Parviaista ja Nurmasta ohi. Ja siellä sitten Ossian puhakka ainakin yhdet savut jättänyt rataan, ja katsotaan miten tuo ruutu on pysähtynyt. Ja edellinen savut tuli Mika Takalan takarenkaasta, kun lähti ruudusta. Jaa, no niin. Heti oltiin syyttämässä kuljettajaa, mutta ruutu osuu hyvin ja siinäkään ei mitään ylimääräisiä savuja nähdä.
kärki, uskon, että kärki vähän venyttää tätä varikkakäyntiä, koska se on aina turvallinen taktiikka. Takana voi sitten tehdä niitä varikkakäyntin moveja estää. Joo, katsotaan sitten minkälaisia moveja se Aleksi Elomaa tuolta keksii. Elikkä nyt muiden pysähdysten seurauksena noussut siihen siellä 8, mutta ei toki ole vielä itse tuolla varikolla käynyt. Ja siinä on nyt sitten Elomaa ja sen perässä kilpailun johtaja Otto Puustinen. Ja eiköhän tosta nähdä. No, katsotaan kumpi tulee ensin varikolle. Sanoisin, että Puustinen, koska Elomaalla on tuoreimmat renkaat. Joo, Elomaa tässä varmaan yrittää pitää ton kierroksensa niin pitkään kuin mahdollista ja toivoa, että keltainen sattuisi kohdalla. Tosin Elomaa on joutunut taistelemaan sijoituksista, että se on vähän siinä ja tässä kummalla on kuluneemmat renkaat. Mutta joo, Joni Haakner tulee sisään ja tässä ei ainakaan mitään kovin kummoista draamaa näyttäisi olevan. Katsotaan, miten ruutuun pysähtyminen osuu. Ja sieltä sitten saatiin Joni Honkanen ja oliko se Jere Vikki 26 kyllä siinä kuvissa hänen on. Puustinen vielä ja Puustinen ja Loma siellä jatkaa peräkkäin. Hannu etukautta sieltä 2 tulet. Joo, ja siinä Elomaa otti hyvin sisälinjaa, eli siellä mentiin jo nurtsin puolelta renkaat tuossa sisäkaarteessa. Ja nyt tulee Puustinen sisään. Ei mitään kummallista, ei lukata renkaita ja katsotaan vielä osuuko siinä Puustinen varikko ruutuun. Siellä on vielä Markku Nurmella tekemättä pitstoppia suurin piirtein, muut on kaikki tehnyt. Tai onkin. Ja hyvä pysähtyminen ruutuun, nopea ja eleetön, niin eiköhän tuosta jatketa sitten. Katsotaan mihin se Puustinen varikolla tullessaan osuu suhteessa Haakneriin. Ja sieltä saadaankin sitten Haakner kuviin. Ja siinä Haakerin takana sitten Hannu Etupalta ja Dani Kurt. Ja Otto Puustinen tulee sieltä Haakneri eteen. Ja siinä taisi käydä nyt niin, että Haakner vähän jäi tuohon pakkaan. Ja Puustinen pääsi vielä tuolta hyvin omalta varikkopysähdykseltään Haaknerin eteen. Eli pelasi kyllä Otto Puustisen eduksi tämä varikkopysähdys. Ja mites Tapani, onko meillä tälle kaudelle sarjasponsorilta uutisia, mutta sieltä tulee nyt Aleksi Elomaa varikolle ja katsotaan, tuleeko se varikkopysähdys onnistumaan nyt, kuten kuuluu. Elomaa ajaa tosiaan tankin aivan tyhjäksi. Ajatellaan rauhallisesti ruutu, enää ei oteta riskejä tämän suhteen. Ja siellä sitten Hannu Etupaltta ulkolinjaa ja siellähän vauhtia riittää sen verran paljon, että siinä järveläisestä hirveätä haastajaa tässä vaiheessa ole, eli Etupaltalla siinä taitaa olla tuoreimmat renkaat. Ja näitä pitäisi nyt seuraavat 40 kierrosta vaan. Eli vielä yksi varikko pysähdys tässä kilpailussa luvassa. Ja nyt tasaurit meni pilveen, eli nyt voi olla, että tuo ulkolinjan ajaminen olisi pikkasen helpompaa, jos se jää tuonne pilveen. Nyt ei tästä tuo aurinko rataa kovasti enää lämmitä. Ja siellä sitten
Otto Puustinen ja Ossian Puhakka, ja Puustinen näytti siinä, että täältä tullaan, että mene siitä edestä. Tää tuo Puustisen on oikea etukulma, ruttusen näköinen. En tiedä mistä syystä. En tiedä, olisiko siinä vähän puskuria jopa antanut sitten Puhakalle äsken, mutta ohi tultiin ilman mitään sen kummempaa draamaa. Joo, se on vähän mutkalla toi oikea etukulma, olisiko sillä vähän seinään kaunasta. En tiedä välttämättä, kuinka on mahdollista. Joo, siinä ainakin, no jos tää olisi, en ole varma kuinka hyvin tällä kopalla nyt on aerot mallinnettu, mutta jos tästä oikeata elämää miettii, niin voisi vaikuttaa aika paljonkin aeroon, koska toi puskurihan on nyt sillä lailla sisällä, että se rengaan pinta, rengas näkyy tosta alta, mikä on aerodynaamisesti ei kovin suotavaa, eli se voisi ihan oikeasti hidastaakin tota autoa ja tota, no me nähdään se viimeistään sitten, kun tuolta Haakner ajaa Puustisen kiinni, jos ajaa. Et suora vauhti voisi jonkun verran kärsii toki jo tuossa ulkokaarteen puolella, mutta tuollainen paljas suora pintarenkaassa ja sotkee vielä melkoisen pahasti sen ilman pyörteilyn, niin vois kyllä mahdollisesti hidastaakin. Tässä on vielä sekin tilanne, että näyttääkö se Otto Puustisen vinkkelistä samalta kuin meissä. Niin se on. Se on aina vähän tässä kysymysmerkkinä se pienissä lauriassa. Sitten jos meillä olisi semmoinen hieno kierrosaika ja huipponopeusgraafi, niin voitaisiin siitä nähdä, että tapahtuuko muutos. Telemetriahan on aina kivaa. Ja siinä sitten Ossian Puhakka ja Jouko Leskelä kuvissa. Eli Leskelä toisena, Puhakka kolmantena tällä hetkellä. Ja sieltä sitten oho. Joni Haakner jahtaajan asemassa tuolta. Ja Puhakka sisälinjalla ja siinä Jouko Leskelä ulkolinjalla. Ja kyllä tässä on nyt nälkäinen Ossian Puhakka ottamassa tuo kakkos sijaa takaisin itselleen. Joo, siinä pääsi Leskelä vähän kosketella sitä seinää. Nekin näkyy vähän autossa naarumeja tuossa oikeassa etukulmassa. Tai kyljessä. Joo, ja tossa kun tullaan kaarteesta ulos, niin vähäistä kaasulla koitetaan hakea sitä linjaa. Tässä ajetaan kyllä ihan tosissaan, eli siinä ei Leskelä halua sijoitusta luovuttaa ja Ossian Puhakka ei todellakaan halua tuohon taakse jäädä. Ja katsotaan nyt sitten, miten heillä kestää renkaat, kun ollaan se 40 plus kierrosta ajettu. Ja tässä käy nyt siinä, että siinä sitten taempana Haakner Korpi ottavat heitä melkoista vauhtia kiinni. Nyt Puhakka pääsi laittamaan nokkansa tuohon rinnalle, mutta ei ihan mutkassa vauhti riittänyt pysymään siellä. Vähän tätä mennä. Joo, se taitaa olla, että siellä Puhakalla onkin vapa heiluu ja koitetaan vähän niitä sijoituksia hakea. En tiedä, onko kalasta ja hatusta tuossa hyöty. Joo, tässä on kolmen kierroksia rengasetu, että periaatteessa pitäisi sieltä päästä ohi, mutta se on aina vaikeaa, että kuinka hyvin sitä pääsee hyödyntämään. Ja toki mitä pidemmälle mennään stintissä, sitä enemmän se itse ajaminen sinne hättää, kun kuvissa nähdään, kun Elomaa sieltä ohittelee taas sieltä. Joo, sieltä Elomaa ja Haakner tulee melkoista kyytiä heistä. Kyllä, tuoreempi rengas alla, niin ei siinä paljon nokkatuhissa. Joo, tässä nyt Puhakka koittaa päästä siinä Haakerin vanavedessä, eli siirtyy sisälinjalle tuohon Joni Haakerin taakse ja ajattelee, että hei, tossa on nopeampi, ja pysyy tuossa imussa, niin siitähän saa mukavasti hilattua itsensä Jouko Leskelä rinnalle, mutta saako hilattua ohi? Nyt näyttää aika hyvältä. Kyllä, vauhti riitti siihen, että sai itsensä tuohon eteen ja katsotaan nyt sitten pitääkö tää vauhti, eli siinä voi olla, että Leskelä yrittää hyökätä vielä takaisin. Ei taida enää pitoa riittää siihen takaisin hyökkäymiseen.
kyllä puhaan tässä vähän enemmän, että pakkia vielä on. Joo, pitäisi pikkasen löytää siellä jotenkin sitä pitoa vielä noista renkaista. Joo, näyttää siltä, että tältä osin tää pikkasen normalisoitui tää tilanne, eli siinä pienen kaulan nyt sai puhakka haettua leskelään. Ja siinä on sitten Kalle Parviainen näyttäisi kuvissa olevan tuossa leskelän takana. Siellä on myös Kalle Parviainen ottanut parikkorangaistuksen samalla tapaa kuin Elomaa. Joo, nyt siinä kierroksen perässä. Joo. Oli mennyt tässä aikaisemmin vähän ohi siinä. Tuossa on parikkokäntien yhteydessä. Dani Korpisen sijaan samalla kierroksella ja lähtee nyt hakemaan ohitusta Jouko Leskelästä siirtymällä tuohon alalinjalle. Ja taas siellä on, no, pieni veturi, siinä on Kalle Parviainen edessä, mutta kyllä tuosta Dani Korpi helposti tulee ohi. Tommi Nukarinen, Mika Takala, sieltä 14-13. Ja nyt siinä näyttäisi siltä, että Nukarinen katsoo tuota sisälinjaa, lähtee sisältä hakemaan paikkaa. Näyttää siltä, että vauhti riittää siihen, että pääsee tässä seuraavassa kaarteessa tonne eteen ja saa autonsakin vielä hilattua siihen pikkasen siihen ylälinjalle eteen, niin tosta ei kyllä Mika Takala pääse enää runeja ottamaan. Ja sieltä sitten Marko Nurmela sisälinjalta. Taitaa olla tuoreimmat renkaatkin ja joo, nopeuseroa melkoisesti on. Ja Nurmela oli taas se, joka kävi viimeisenä tästä kärkikierroksen porukasta varikolla käytännössä samaan aikaan kuin Elomaakin. Ja nyt Elomaa ottaa nämä kierroksesta taas takaisin. Ja taas odotellaan ja kyllä. Se on aina jännä paikka tässä, kun on siitä tai toisesta jäänyt kierroksella. Niin tuosta näkymästä kummaksuissa sitten on saakin nyt keltaisen, kun yleensä mitään ei ollut. Joo, siellä nyt ahdistellaan suorastaan puhakkaa, eli siellä Parviainen pikkasen antaa pusua ja siirtyy tuohon sisälinjalle. Ja siellä nyt oltiin selkeästi tulossa ohi. Ja no, nämä on niitä tilanteita, joita Elomaa tuolla odottaa innokkaana, että kilpaa, ajakaa nyt mahdollisimman aggressiivisesti, niin olisi vielä mahdollisuus nousta. Siinä sitten Hannu Etupaltta ja Hannu Etupaltan taistelu parina Jouko Leski. Hannu on taas vähän tuorempaa rengastuksessa alla. On se. Odottaa voittavan nämä taistelut. Ja Tommi Nukarinen, Marko Nurmela. Joo, siinä taisi sijoitukset vaihtuu vaihteeksi näin päin, että Nurmela tulee siinä Nukarisesta ohi. Ja heillä sitten edessään siinä Marko Penttinen. Joo, niin on vähän absinen päätä sijoituksia takaisin, mikä menettiin siinä parikkakäynnin yhteydessä. Kyllä, tässä jäsenten välisessä Nurmela. Ja sitten Hannu Etupaltta siellä sijalla 4. 4 Etupaltalla ollut melko niin sanotusti rauhallinen kisa, eli ei ole sattunut ja tapahtunut niin älyttömästi tuossa, vaikka sijoitukset on vaihdellut, eli tuollaista tasasta suorittamista, ja siinä nyt sitten tosiaan puhakka takana ja Dani Korpi, anteeksi, Kalle Parviainen edessä. Eli myöskin Etupalta tuli siinä puhakasta ohi. No, olipas mielenkiintoisesti paljon kovemmat runit ylälinjalta tuossa Hannu Etupaltalla. Jättää nyt tässä tuonne ulkolinjalle ja tästä nyt pitäisi tuohon suoralle ainakin ulkolinjalta parempi vauhti saada. Ja kyllä vaan siinä ero tulee ihan selkeästi.
Ja nyt siellä on sitten se Dani Korpi siinä Hannu etupaltan edessä. Joo, tässä sitä rengas etua ei enää hirveästi ole, mutta Hannu etupaltakin säästäisi sitten enemmän sitä. Ja sen kautta saa vähän ehkä. No ja se olisi semmonen vajaa 10 kierrosta tuohon viimeiseen varikkopysähdykseen. Ja sitä mukaan, kun tuon rengastintin loppu häämöttää, niin aina riski niihin keltaisiin kasvaa. Ja nythän kun tässä erehtyis sanomaan, että onpa siistin näköistä kilvanajoa, niin eiköhän sieltä heti ne keltaiset tulisi. Aleksi Eloma on noussut nyt siellä 16. Ja on tuon kierroksensa saanut takaisin ehkä samalla kierroksella. Jesper Räisänen siinä viimeinen auto sitten hänen takanaan, joka on samalla kierroksella kuin Otto Puustinen. Joo, jännä nähdä miten. Siinä on vielä vähän rakoa ja lomalla eteenpäin muutamia sekuntia, mikä takalla ja sitten on tuo keskipakka ja häämöttää. Häämöttää, mutta melko kaukana horisontissa. Peilissä sen sijaan häämöttää Dani Korvella Hannu etupalta ja tässä nyt molemmat havun kuljettajia etupaltalla vaan tuo. No, voisi sanoa, että tyypillinen väritys ja sitten Dani Korvella tuo hieno kotipizza-auto tuossa edessä. Onko tuo havuauto? Ei värit ainakaan viittaa edellä mainittu. Havulla on monenlaista väriä. Väriä tää on varmaan se havun viittaa. Värikästä sakkia. Ja siinä nyt sitten Dani Korpi, Hannu etupalta ja sisälinjalla ja ulkolinjalla. En hänen numeroa, mutta onko se joukon hetkellä? Se ei on se voi Samu Joutsi. Tää on se Samu Joutsi. Tää oli se Transavi, olis pitänyt vakavaloista tunnistaa. Kyllä. Ehdottomasti. Kunnon Firebirdi vielä konepellissä, ai että. Nyt ei enää tiedä, että onko Joutsi kasvattanut myös takatukan tätä varten. Koska kyllähän semmoinen pitää Ransami kuljettajalta löytyä. Alkaa radalla, että sä erot kasvaa aika suuriksi. Niin siellä näkyy nyt tää. On se kyllä tyylikäs. Viimet palaa. Ja siinä on tää Dani Korven havun vihreä auto. Täytyy sanoa, että korporaation roadin värit. Kyllä. Ja tässä on sitten Hannu etupaltan Imprimo sävyttänyt. Siinä on painovärit konepäli. Kyllä. Pitäähän sitä olla värikäs auto. CMYK-värit. Ei kuitenkaan CKY-värit. Joo, jätetään tää jälkipolville mietittäväksi, mistä tämä lyhenne. Jesper Räisänen tuli varikolle. Joo, Räisänen oli se, joka aloitti ne edellisetkin varikokäynnit, että ottaa selkeästi. Pääsee kyllä maaliin, että on tässä ihan varikkoikkunan alkupäässä. Ja näyttäisi siltä, että nyt sieltä ne runit löytyy ulkolinjalta sen verran hyvin, että melkein seinää osutaan. No, siinä se vauhti sitten meni. Meni siihen slaniin. Lähellä käytiin. Kyllä siellä niin yritystä on, vaikka jäsenten välisiä mennään. Joo, tämän tapaisista vaikeuksista ne keltaiset olisi täällä varmaan tullut, jos niitä olisi tullut, mutta nyt näyttää sitä, että päästään kyllä vihreällä aika pitkälle. En tässä sanoa tähän aiheeseen mitään varmaan. Sitten varmaan ei. Tapahtua. Varmaan ei ole huominen. Ja sieltä sitten leikataan tuohon Ostian Puhakan Celsius-autoon. Live Fit. Onko tää jotain crossfittiä? Missä ainakin.
Oi. Oho, siinä oli. Ei, Jouko Leskelä meinasi missata varikkopysähdyksen, mutta vielä pääsi viime tingassa tuonne varikolle kääntymään. Se oli hyvin optimoitu. Saattoi olla jopa melko nopea pysähdys, koska sai sen auton kuitenkin pysähtymään. Ja meni melko optimit myös tuohon ruutuun. Joo, siinä missä haetaan suoraan exit-linjaa, pääsee panemaan kaasun pohjaan kääntämättä autoa. Kyllä, tämähän on ensimmäistä ruudusta lähtiälle ihan täydellinen. Ja siitä parvia sen taakse pitiltä ulos, mutta 42 kierrosta jäljellä pitäisi olla se optimisykli, ja täällä alkaa olla pitillä ruuhkaa. Joo, kyllä jengi nyt selkeästi kattonut, että eikä mitään mennyt teo liikaa, mutta muuten menettää sijoituksia. Joo, ja nyt seurataan Huhtisen ja Haaknerin ja Etupaltan varikolle tulemista. Ja sehän Dani Korpi tuli myöskin varikolle. Voipi olla, että seuraavaksi nähdään tuo Hannu Etupaltta. Ja siinä näytti, että Haakner oli muuten varikko. Näin omiani. Ei mitään. Älkää välittäkö näin harvoja. Siinä se Haakner oli koko ajan kuvassa. Nyt tulee Hannu Etupaltta varikolle. Joo. Pitkä kilpailu jossain vaiheessa pitää. Tai saattaa alkaa hallusinoimaan omia. Joo, se on hallusinoi kuten rekkakuskit Australian erämaissa. Näin tai hämähäkkejä, jotka ilmestyy tyhjästä tai mitä. Siellä on raportoitukaan, että tulee liian pitkään ratissa. Ja Dani Korpi tulee siitä takaisin radalle ja mihinkä väliin Korpi osuu. Tuo Parviainen tuossa hieman hämäsi, mutta Parviainen on tosiaan kierroksen perässä, mutta siitä Jouko Leskelän eteen pääsee kuitenkin. Hannu Etupaltta tulossa varikolta ja mitäs Hannu Etupaltta, Dani Korpi taistelupari, että Dani Korpi tuon sijoituksen nappaa taas nimiinsä. Nyt pääsee kyllä Hannu, saa auton vauhtiin tuossa niin pari kerrassa tuorella renkalla ajakin. Joo, siinä vaihti väriä. Väliä tulla joku sen verran. Siinä kun tosiaan Ossian Puhakan eteen pääsi kuitenkin. Ja nyt tulee Otto Puustinen varikolla oppissa, ja siellähän näkyykin tuo pitkä aika meillä monitorissa. Joo, nyt ei kannata enää kauhean myöhäiseksi jättää pittiä. Se on nyt nähty, että keltaista tuskin tulee. Nyt kannattaa vaan optimoida viimeistä tinttiä ja sijoitusta. Joo, jos keltaisia nähdään, niin ne jää sitten sinne ihan viimeiselle kierroksille. Vielä Tommi Nukarinen nappaa itselleen johtokierroksi. No jäi sieltä Otto Puustinen hirveän paljon Dani Korven eteen tullut, kun se kävi niin paljon myöhemmin tuossa varikolla, että se söi eroa, mutta nyt on tuoreet renkaat alla ja pääsee taas siitä aika vapaalla baanalla päästelemään. Tomaa tosiaan roikkuu tuolla nyt ihan viimeiseen asti radalta ulkona, vai kävikö itse asiassa aikaisemmin jo? Ja siellä on Nukarinen ja Elomaa vielä radalla kärjessä. Ei ole vielä käynyt varikolla. Joo, ja eihän Elomaa ole voinut käydä varikolla, eihän muuten mitenkään tuolla olisi. Eli yrittää venyttää sen nyt vaan maksimi pitkään, jos vaikka ne keltaiset sattuisi tulemaan. Ja niin, sieltä ne tulikin. Ei, no niin. Siellä on Tarka Penttinen näky siellä. Ilahti, kyllä. Ilahti siellä kuvissa. Ja siellä on nelosmutkassa niin kuin arvelinkin, että siellä se tapahtuu, jos tapahtuu. Ja voi voi. Joo, oliko Penttinen käynyt jo varikolla? Joo, kai. No joo, kaikki muut oli siellä käynyt, paitsi Elomaa ja Nukarneen. Onkin aivan jännää. Joo, Janne Kokkala siellä vähän taapran, mutta on kierroksen jäänen. Nyt on se hetki, kun pitää laittaa foliohatut päähän ja miettiä, että mistä tämä johtui. Aloittaa se spekulaatio. Kohta varmasti saadaan sitä uusinta. Mutta tuli kyllä jännää paikkaa nyt keltaiset, että tästä saa pääsee hyvän loppustintin ajamaan.
saadaan kohta sieltä uusintaa ruutuun ja siellä ilmeisesti on tapahtunut jotain omituista. No niin, tässä Marko Bönttinen just tullut varikolta ulos ja ensimmäistä kertaa kolmas nelas mutkaa. Ja siinä autosta. Irtoa keskellä mutkaa. En tiedä, oliko sitä kylmät renkaat. Joo, kylmät renkaat saattaa joskus yli jo heitä. Varsinkin jos on tottunut niihin lämpimiin renkaisiin, siinä monta kymmentä kierrosta ajanut niillä, niin kylmät renkaat, ne saattaa sitä autoa niin kuin kääntää vähän yllättävänkin paljon sinne sisämutkaan. Ja nyt kävi näin. Joo, nythän nähdään taas melkoinen muutos. No melkoista draamaa, Elo vaan kiittää ja kuittaa. Sieltä varmaan laitetaan sitten jouluna pullo menemään Penttiselle glögiä tai limpparia. Ja siellä on tututtu vetämään autopilotin kanssa. Kyllä. Mutta se on kyllä niin, että lähtö ja maalin tulo yleensä ohjataan käsin. Joo, loppumatka mennään sitten selkärangasta. Joo, täällä onkin nyt tosiaan luomaa pääs pittamaan ja pakan perällä, mutta sitten on muutama. Ja se oli siinä näytti olevan aika siinä, pitkään varikaa. Joo, siinä on nyt Leskelä, Hagner, Elomaa, Honkanen, Vikki, Kukkulainen nyt käynyt varikolla tässä keltaisella. Muut on vielä sitten muutama kerroksen vanhemmalla renkaalla, voi olla, että oli ihan hyvä idea nyt käydä. Vaikka ei monta kerrasta ehtinytkään ajaa niillä edellisellä renkaalla, nyt kävi hakemassa uudet. Joo, ja nyt on kyllä, että nyt kyllä riski keltaisten lisääntymiselle kasvaa. Siellä on kuitenkin siellä on Hagner, Elomaa, Leskelä, kaikki kolme. Siellä on sieltä 10-9-8 tuoreilla renkailla edessä ja ovat kuljettajat. Kaikki vanhemmilla renkailla ja kaikki varmasti ajavat tämän kilpailun voitosta. Eli siellä kyllä otetaan ihan kaikki irti, mitä noista renkaista löytyy, niin tästä tulee mielenkiintoista. Joo, siinä on Räisin sellainen 9 kerrosta vanhemmat renkaat kuin Leskyllä ja Hankrylla ja kumppanilla siinä takana. Ja sitten on tämmöistä Uustisella on 4 kerrosta vanhemmat kärjessä. Ne on aika tuoreet vielä, mutta sitten siinä välissä pari kerrosta vanhempia renkaita. Kyllä sinne pieni etu on tossa, mutta ihan valtava etu se välttämättä vielä on. Joo, kierroksia vaan on jää 30 ajaa kilpaa, joten kyllä tässä saadaan vielä tosi jännittää. Kyllä varmaan se tulee tosi jännittää, varsinkin jos vihreällä päästään ajaa, niin tuossa Leskelä, Hagner, Elomaa pakka tulee tuosta nousemaan tuonne kärkeen kohti. Ja tapahtuuko siinä matkalla sitten jotain niin se on nyt sitten se jännityksen aihe. Joo, ja seurataan. Hiljennytään pieni hetki seuraamaan, kun siinä autot järjestäytyvät peiskaarin taakse. Siellä meidän pakka tiivistyy ja pikkasen on ehditty vetää henkeä ja käydä jääkaapilla, joten nyt on tästä hyvä kilpailu jatkaa. Jännitys tiivistyy. Vielä tässä puolikerrosta pitää odottaa, niin kun päästään jatkamaan matkaa. Jännitys tiivistyy viime maileilla. Kymmenillä maileilla. Ja
Ja sieltä saadaan viimeisetkin autot mukaan tähän pakkaan. Pacecarista on valot sammunut ja Pacecar tulee tästä varikolle. Sen jälkeen Otto Puustinen päättää, milloin lähdetään. Ja tässä on se oma lähtöalue täällä Charlottessakin. Eli kun kärkiauto on tällä erikseen tuohon radan varteen merkatulla alueella, niin päättää, milloin startataan ja loput sitten yrittää pysyä mukana. Uskoisin, että Puustinen tästä pääsee vähän karkuun ja sitten katsotaan, että mihin vauhti riittää. Eli tuossa kun on noin siniset viivat seinässä, niin siihen kun päästään, niin jossain sillä välillä mennään. Ja sieltä lähdetään, eli siinä Puustinen päättää, että mennään ja vähän siinä tuntuu eroa. Siellä joku takana spinnaa, ei tullut vielä ainakaan keltaisia. Katsotaan, tuleeko sieltä keltaiset. On keltaiset. Olikin ja keltaisethan siitä tuli. Jari Luomakin pyörähtää. Joo, se näytti siltä, että tuossa startissa voittajia olisivat olleet Dani Korpi, mutta Hannu Etupalta ei ihan pysynyt tuossa Puustisen matkassa. Mutta nyt me nähdään tästä uusintaa, eli sitten hän tuli jo kertaalleen harjoiteltu. Tässä sitten uusintaa tuosta tilanteesta. Joo, vihreät taisi viehua siinä jo. Ja siinä, joo. Jossain vaiheessa tässä jehu vihreät. No niin, nyt jehahti vihreät. Vähän haitarin liikettä siinä. Tuomiokin ottaa sen ehkä vähän liiankin varovaisesti ja siinä takana oleva ei huomaa sitä. Joo, siinä oli semmoinen pieni ruuhkaefekti ja sitten kun ne takarenkaat nousee ilmaan, niin ja sinä voi kun spinnata. Joo, nämä autot ei todellakaan kestä sitä, että taakse kosketetaan, että se takarenkaat menettää video tähän saman tien. Ja tässä vielä sitten Nurmelan näkökulmasta tämä tilanne. Joo, siinä just kun pääsee kaasulle, sitten tulee se haitari. Sinä ei riittävästi hidasta. Joo, jos ei sinä näe sitä haitaria sen edessä olevan auton niin kuin niin se tulee kyllä usein tosi yllätys. Tähän väliin on hyvä muistuttaa, että pidä turvaväli. Ei välttämättä kun ajetaan kilpaa, mutta toi niin kuin muuten. Kyllä, ehdottomasti varsinkin jos nyt saattaa olla ajokeli aika huonoa tässä viikolla. Niin kyllä, ei tarvitse kun tämä rusakkoa säikähtää ja jos sitä on jäänyt toi NASCAR-vaihe takana ajavalla päälle, niin lopputulos on jotain vastaavaa. Täällä on enemmän tilaa pyöriä kuin tuolla liikenteessä. No niin, nyt saatiin sitten 30 kierroksen shootoutin siellä 26 kierrosta vai jotain sellaista shootouttia. Toivottavasti nyt saadaan parempi lähtö sitten. No nyt kun sitä on harjoiteltu, niin sehän pitäisi mennä hienosti. Kyllä, juuri näin. Joo, tässä on sellainen ajatus, näissä striimeissähän olisi hienoa, jos olisi aina joku julkisvieras meillä ajamassa tätä turva-autoa ja tulisi sitten selitellä tässä keltaisten aikana kuulumisia. Oletko aina halunnut päästä Trelle-lähetykseen? Pistä hakemus sisään. Joo, ehkä sitä ei kannata kysyä multa, vaan tässä tapauksessa sitten ohjaajalta. Pääsyvaatimus on varmaan ykköstä maailmanmestaruus. Kyllä, joo. Ehdottomasti. Jos Häkkisen Mika laittaa hakemuksen, niin voin sanoa, että hyväksytään. Saatetaan ottaa muutkin maailmanmestarit. Ei tarvii edes välttämättä olla F1-sistä. Ja tästä kun tullaan maaliviivan yli, niin ryhmit täydetään siihen kahteen jonoon. Jos autoja olisi tosi vähän, niin ehkä sitä voisi sitten sanoa, että kahteen riviin, mutta joo. Siis kaksi autoa. Eikö Super Speedwaylla ole kolmekin?
jonoa. Niin kuin muodostuu kyllä, mutta otetaanko startit? Onko startteja joskus otettu kolmes jonossa? Kyllä taitaa aina kahdessa olla. Kyllä ne kahdessa, tietääkseni on, en muista, että olisiko kokeiltu kolmea kanssa. Mutta se on se kolme usein muodostuu, jos on... Aa, ja sieltä tuli korvenappiin tieto, että Indy 500 on se three wide startti. Mä mietin, että jossain mä olen sen... Mä olen myös todistanut jääradalla. En muista, oliko peräti 5 autoa rinnan, ja varmaan arvaatte lopputuloksen ensimmäisessä kaarteessa, eli ei ollut ehkä se kaikista toimivin ratkaisu. Joo, ja eikös ennen muinoin lähtöruudukko saattanut olla sillä vähän hassusti ripoteltu siihen. Vähän niin kuin moottoripyörillä, pitkin suoraan, leveästi. Sinne mihin sattuu mahtumaan. Ja... Joo, ja joskushan ollut silleen, kuten autotkin tässä... striimin starttaessa värillä valikolla on silleen vinottaa, että juostaan siihen autoon ja sitten lähdetään kilpaan. Niin tai on jossain ollut olla molemmin puolin rataa myös parkissa näin. Ja siinähän nähdään taas melkoinen härdelle, kun kilpailu käynnistyy, jos näin otetaan. En tiedä, voisi se ottaa vaikka 2-4 tunnin kisassa, että kuljettaa aloittaa rigien ulkopuolelta ja kilpailu aloitetaan juoksemalla rigiin, mutta sekin olisi mielenkiintoista seurattavaa. Siitä pitäisi saada kyllä live-striimi. Eiköhän se Airlinen kyllä onnistuisi. No eikö meidän parkkerita sinne radan varten sitten start? Kyllä. Aivan. Ohjaaja kertoi, että niin yleensä startti pitraudelta vois näissä toimia. Niin, koska on vettä. Niin mission start, eli se, että... Valmistaudutaan lähtöön. Ja mites tällä kertaa siellä Dani Korpi etupaltta parille käy siinä Otto Puustisen takana. No nyt mennään ehkä vähän tasaisemmin. Dani Korpi siinä pitää tuon kakkossijan itsellään, ainakin toistaiseksi. Hannu etupaltta sinne sisälinjalla, siinä sitten takana Järveläinen ja Puhakka. No vähän näyttää, että nämä autot elävän tässä kylmillä renkailla, ei se... Päätti sen spinnystä, mutta niin yllättävä on. Eläväistä menoa. Ja nythän näyttää siltä, että Dani Korpi nappaa tuosta tuon ykköspaikan nimiinsä sisälinjalla. No, tässä on hienosti yllättävä, koska kuitenkin se on vielä kuitenkin tuoreimmat renkat. Joo, ja siinä takana siellä ollaan jo aika, melkein oltiin useampi auto rinnan, mutta tästä selvittiin. Ja siinä nyt sitten Elomaa, Eriksson ja Aleksi Elomaa nousi siihen sijalle 7. Ja siellä tullaan nyt tuoreella renkaalla kovaa. Ja nyt nähdään three wide tilanne, siinä on Puhakka, Eriksson, Elomaa. Mahtuuko tuohon kolme rinnan? Ai, ei mahuta, pysyy, mutta ei tule keltaisia. Siinä Elomaa on kyllä pistetty Puhakan sisäpuolella siinä pääsuoralla tosi pieniä rakoja kolerinnan ja otti vähän nurmikonkin kautta, mutta jotenkin sinne mahtavista vaikeuksien kautta ja kukaan ei pyörähty. Joo, niin kuten sanottua, niin pitäjät aggressiivisesti ja siellä on leskellä Haagner, Elomaa ja siellä on nyt Haagner myöskin haluaisi tuosta mahdollisimman nopeasti päästä ohi ja leskellä taisi myöskin ne vanhemmat renkaat olla. Ei nää tää kolmikko juttu tuoreella. Eiku leskellä sä kävi kans pitillä, kyllä, elikkä hajat keskenään kilpaa, sit tästä vielä ajat tosta etupalttakin kiinni. Nyt Hagner antaa vähän kylmää kyytä, kun Elomalle tässä suoralla. No, leskellä kiittää tästä ja nyt sitten edessä olevat kuljettajat toivoo, että tää heidän kamppailunsa olisi mahdollisimman tiukka. Takana sitten Takala, Puhakka ja Eriksson. Ja Marko Nurmela siellä Nurtsin puolella, mutta tästä ei keltaisia saa. Wagnerilla on kyllä nyt tosi kovat menohallit siinä Elomaan takana. Ja siinä Elomaa taas ottaa vähän sisälinjaa siinä edellisellä kierroksella. Ja Wagner sitten näytti, että ehkä on parempi olla blokkaamatta ensi kerralla. You block, you pay. Ja nyt siinä Jauko Leskelä osuu pikkasen seinää. Tarkoittaa sitä, että tuossa tulee nopeuseroa ja näyttää siltä, että Elomaa pääsee ohi. Ja Haaglerkin ottaa ton ulkolinjan ja jättää sen autonsa sinne ulkolinjalle. Riittääkö nopeus haastamaan Elomaa? Siinä, uskotaanko laittaa? Tai siis vastakunta uskotaan, mutta onko se hyödyllistä, niin
vastaus on ilmeisesti, että ei. Joo, ei toiminut. Ei toiminut tällä kertaa. No ei, Elomaa asui siinä seinään, eli... No, nyt se meni se etu siinä. Joo, nyt otetaan kyllä kaikki irti autosta, mitä löytyy. Tässä uusinta tuosta Marko Nurmelan tilanteesta, ja siinä alaruudussa näkyy tuo Haakner ja Elomaa välinen. Ja siinä Kalle Parviainen siinä antaa vähän vauhtia, ja hyvin sai Nurmela oikastua. Joo, se on, nyt kaetaan aivan maksimisen, kun T4-alainen alkaa olla yllätyksellinen. Aikaisemmin sen on voinut vissi ottaa vähän rauhallisemmin, mutta on ollut pitkiä stintta. Ja tästä on rauhallisuus kaukana, eli siellä on kärjessä Dani Korpi, takana Otto Puustinen, kolmantena Hannu Etupautta, ja sieltä tulee hirveetä kyytiä Elomaa ja Haakner sitten heidän takana. Jalla vähän taanempana. Kaksi yllätys nousi, ja Olavi Räisenen ja Mika Takala on hakenut uudet renkaat, että se viime keltaisu. Ja Olavi Räisenenkin siinä siellä 7, eli ei mitenkään erityisen kaukana tuosta kärjestä ole. Joo, Räisenen ohitti Veskelän. Ja nyt Veskelä on kyllä yllättävän isossa ongelmassa. Olisikohan siinä sitten käynyt niin, että renkaat palo tai tuli vähän kuitenkin vaurioita tuohon autoon? Se voi hyvin olla, ainakin etukulma näyttää samannäköiseltä kuin Puustisella. Joo, pikkasen se on se puskuri taittunut tuolta sisään. Ja Aleksi Elomaa on ajanut Hannu Etupaltan kiinni ja nyt taistellaan sitten kolmosesta. Elomaa on se rengas tosiaan tähän top kolmoseen nähden. Oletus on, että pystyy tässä nousemaan, mutta kuinka helposti se jää nähtävä. Joo, jos ei tule todella veristä taistelua Etupaltan kanssa, niin on kyllä mahdollista, että ajaa tuosta Puustisen ja Korven vielä kiinni. Tässä on kuitenkin 17 kierrosta jäljellä, mutta jos tuo ohittaminen on tarpeeksi vaikeaa, niin voi olla, että puhuu sen renkaita sen verran paljon, että Korpi ja Puustinen menee menojaan, jos ei ole sitten omassa keskinäisessä taistelussaan noita renkaita kuluta loppuun. Ja siellä saadaan taas kuljettaja kuvaa sieltä Elomaan ohjaamosta ja ulkolinjaa tullaan. Tässä saadaan kyllä, ei kyllä hirveästi parempaa exittiä tuosta saanut, mutta pitää se ulkolinja ja katsotaan miten täällä seuraavassa kaarteessa. Kyllä siellä vaan vauhtia sen verran paljon enemmän, että tuosta edelle tullaan. Ja autokaa ei ihan seinään ole. Joo, nyt on keskittyminen kohdallaan kuvasta päätellä. Ilme on muuttunut vakavaksi. Kyllä. Ja siinä on ajettu nyt Otto Puustisen väliä kyllä kiinni. Siinä on seuraavaksi Otto Puustinen Dani Korpi edessä. Ja nyt on pikkasen seinään siinä. Kyllä tässä vaan ero kapenee. Vielä 15 kierrosta jäljellä. Valuttaa tuonne ulkolinjalle. Ja nyt taas Elomaa hyötyy siitä, että ei ole suoraan ketään ahistamassa siinä. Korpi ja Puustinen käy keskinäistä kamppailua edessä. Puustinen nappaa tuosta sisälinjalta nyt hetkeksi tuon ykkössijan itselleen Dani Korpi siinä ulkolinjalla edessä. No vähän näyttää yliohjaavalta ne autot, kun uskotaan täysillä koko stintti. Jo vain, ja siellä tullaan kaksi rinnan. Dani Korpi, Otto Puustinen ja heidän takanaan sitten Aleksi Elomaa. Nyt alkaa olla Elomaa siinä iskuetäisyydellä kohta. Joo, siellä tullaan ihan ton apronin tuntumassa, eli ton sisäpuolen viivan kohdan, missä tuo kallistus loppuu. Ja siellä sitten Otto Puustinen tällä kertaa sisälinjalla ja Dani Korpi siinä ulkolinjalla. Ei siinä Hagnerkaan kovin kaukana, näkyy siinä yläreilussa viidentenä kuskina. Ja nyt on Elomaa ajanut Dani Korven kiinni. Joo, nyt etsitään vaan sitä rakoa, mistä päästään tehokkaasti ohjaa. Tämän jälkeen 11 kerrosta vielä jäljellä ja tulee kyllä tiukka päätös kisalle. Oliko niin sanottu debrikaasin? Joo, tässä ei enää helpolla päästä ohi, vaikka vähän olisikin renkaat enemmän kulunut. Mutta tässä on vaikea tilanne Puustiselle, eli minkä verran puolustaa sijoitusta Elomaahan ja minkä verran se yrittää tuossa sijoitusta puolustaa suhteessa Korpeen. Jompaa kumpaa pitäisi keskittää. Tässä voi olla, että paras
tappa puolustaa, on pitää se kaksi rinnan siinä edessä, että siinä on vaikea lähteä mihinkään puolelle ohi. Se on hyvinkin mahdollista, tosin ei olisi ennen kuulumatonta, että sitten sinne ilmestyy keltainen sinne väliin ulti. Kolmas auto. Ja keltaiset liput kyllä. Ja Ossia voi ei. Joo. Mitä vie siellä käy? Ja nythän siellä olisi vielä renkaita jaossa, mutta mites meidän varikkopysähdysten suhteen käy? Nyt tulee kyllä jännä tosiaan tästä. Jää kuitenkin uusi. No niin, nyt tähän riippuu tässä silloin. Ai ai, vähän ehkä myöhään lähti peittämään siinä. Joo, tässä oli sen verran nopeuseroa, että nyt se U-block, U-pay kyllä kostautui. Tai se oli se block ja sen jälkeen maksu tuli perästä. Ei kyllä välttämättä tarkoituksella, vaan nopeusero. Ja kyllähän sieltä varikolle tulla. Paitsi Kalle Parvia. Joo, nyt voi tehdä taktisia vetoja, jos uskoo, että keltainen tulee saman tien perään, niin saattaa. Jos siellä on renka. No nyt kyllä on jo sen verran vanhat renkaat, että kyllä se on varmaan pakko tulla varikolle muuten. Ja niin pahasti tukkeeksi sinne radalle, että siinä menee vain autorikki. Ja sieltä Elomaa tulee varikkoruudustaan ulos. Ehtiikö sieltä Dani Korpi ja Otto Puustinen eteen? Menee kyllä hyvin tiukalle. Kumpi tuli ensin viiva yli? Taisi olla Otto Puustinen. Kyllä. Ja nyt tulee uusinta. Joo. Tässä nyt on. Hyvä sillä kierroksella. Joo, siinä Ossi on puhakalla. On todella puolustettu sellainen ajotapa nyt tässä. Ja ei ole ihan vauhti parhaimmillaan aina. Joo, joo, se on todella hyvä heksi. Joo, vähän oli turha viime tinkaan tuo linjanvaihto tossa kyllä. Joo, siinä ehti joutsilla olla nopeuseroa ja sisälinjaa ja sitten kun se vaihtaa, niin on vaikea lähteä enää väistämään. Joo, ja yhden linjanvaihto, en tiedä muista onko määritelty, mutta yhden linjanvaihtohan periaatteessa se on vielä hyväksyttävää ollut ainakin aikaisemmin. Jo, no, aikaisemmin mun käsittääkseni, eli periaatteessa sellaisen puolustavan linjan muutoksen voi tehdä, mutta tuossa vaan se oli niin myöhään, ettei siinä kyllä joutsi ehtinyt mitään tehdä. Joo, ehkä parempi sanoa, että voi valita sen linjansa. Mikä kokee olevan eduksi, mutta sitten se näkee niin myöhään, että se muuttuu estämiseksi ja blokkaamiseksi. Voi käydä näin. Kyllä. Tuomarista saa sitten kelata tätä vähän ees taas. Tuomaristossakin olisi F1 entisille F1-kuskeille aina tilaa. Tässä on tullut tämmönen rekrystriimi. Palkkaahan me ei tietenkään makseta, mutta hyvä mieli tulee. Tai, no, en tiedä tuleeko tuomaristossa hyvä mieli, mutta ehkä jollekin voi tulla. Sitä aina vähän mieli lämpiä, kun saa ne rangaistukset jaettu. Sopivalla luonteenlaadulla sekin on kiva. Ja 8 kierrosta, anteeksi 7 kierrosta jäljellä, juuri tuosta viivan yli tultiin, eli tässähän heitään vielä 5 kierrosta ajamaan kilpaa. Joo, siinä aika moni kuski nyt sai kierroksensa takaisin tuossa. Sai waveroundin tästä liiderin edestä. Takkerksessa takaisin toki renkaat on jo vanhat monella näistä. Vaikka jo
johtokierrokselle pääsekin. Ja katsotaan, nyt tulee startti, että miten sisälinja versus ulkolinja. Aikaisemmin tuntui, että se sisälinja vähän oli vaikeuksissa startissa, mutta katsotaan, miten nyt. Nyt on aivan tuoreet renkaat taas kyseessä. Kisan alussahan vaikutti siltä, että sisälinjat tuntui toimivan aika hyvinkin sinne startin jälkeen, mutta en tiedä, onko se on voinut muuttua tässä kisa-aikana. Joo, ei ole silleen tullut rataan kuvia, että se tosi selkeästi erottuisi tuossa kuvassa, vaikea tälleen arvioida. Kaarteissahan pikkasen näkyy, että tuo linja tuossa on tummunut, mutta ei oikein taho nähdä, että missä se kaikista terävin kohta menee, että ei se ainakaan hirveän ylös ole tuossa noussut. Joo, ja kuskeihän meillä on vain 22, että kun mielellä, niin valtavasti on vielä siirrynnässä. Ja pace car siirtyy pois edestä ja valmistaudutaan starttiin. Ja Dani Korpi päättää tällä kertaa, millä mennään. Ja nyt siinä taas Hannu etupalta saa hyvän startin, toki myös tiimikaveri, eli voi olla, että se on laskettu, mutta siinä sitten vähän oli tulppaa edessä. Ja nyt siinä on tilanne, että Elomaa toisena sisälinjalla ja siinä sitten takana etupaltta ja Haakneri ja hetkinen, mihin se etupaltta hävisi? Se on siellä, tippui siellä kuusi ja joku pyöri sisälinjalle, mutta ei tullut keltaisia siinä. Joo, siellä Nurmalla oli uusina T2:ssa ja tuli näitä linjaa tuohon takasuoralle. No ja siinä ehti kuvissa näkyä Jesper Räisänen siinä pikkasen uusi tuohon seinään, niitä ei mitään se kummempaa tapahtunut. Dani Korpi kyllä pääsi tosi hyvin karkuun tuossa kärjessä, voi olla sorottomaan tekijässä. Tämä voi olla tosi vaikea saada enää kiinni. 5,5 matkaa. Joo, ja siinä Mikael Järveläinen kuvissa ja tiukassa sijassa 5. Ja tuntuu, että tällä kaudella Järveläinen on kyllä ollut sekin vake ykköstyttö. Ja Olavi Räisänen sijalla 7. Alli kaveri ja siinä sitten vielä Jesper Räisänen äsken kuvissa, mutta umutte siellä 20. Ja Ossian Puhassa autolla numero 16, jossa siellä 10 ja siinä sitten Joni Honkala puolella. Siellä on Ossian Puhallinen auto saanut aika niin kasaroitua muotonsa. Siinä on peltivasara launalla. Ja siellä 4 Otto Puustinen ja tässä sisälinjalla taistelee tuosta sijasta 3. Ja siinä sitten ulkolinjalla Joni Haakner. Ja ihan ei siinä löydy kolmannelle autolle tilaa, eli siinä on sitten Järveläinen myöskin tässä. Taistossa mukaan takana pyörii joku auto, tuleeko sitä keltaiset? Kyllä. Kyllä sitä tulee. Savu pyörii ykkösmutkassa. Ja kyseessä oli kuvassa näkyvä Jere Vikki. Auto ei näytä ihan kauheasti hajonneen. Varmaan sitä saadaan kohta uusinta. Ja saadaanko me green, white, checkered vai tullaanko näin maan? Kyllä tulee yksi GVC saadaan ja se on sitten myös viimeinen lähtö. Ja se ajetaan täysiä. Siinä ei säästely. Hyvä tilanne Dani Korvelle pääsee päättämään, millä lähdetään. Nyt tähän tuo Vikin tilanne. Eli siinä tuli pit manööveri. Ja auto tuonne ulkoseinään osuu, mutta ei pyörähtänyt. No voi. Mitä kaksi kuskia oli kärsivän roolissa sinne ulkolinjalla. Mut joo, tää on nyt melko hyvä tilanne Dani Korvelle, jos vaan lähtö osuu nappiin, ei tarvi ajaa kun se yksi kierros, siinä on Elomaalla melkoinen tässä työ, jos ei ole enemmän. Tässä nyt nähdään, että kuva kakee tuota sisällä, ei ihan yllä sinne kolmerinnan sisällä sinne mutkaan ja omi taas mennä kiinni. Joo, ja oliko siinä muuten tää myös Knights of Knee-kuljettaja, koska oli Monty Pythonia takapuskurissa. Ai se oli Vikki, kyllä, aivan. No ilman, kun se oli Monty Pythonin takapuskurissa. Me ei innostua tittu sen. Joo, ja Oliver
Räisin oli siinä ulkona myös toinen sijaiskärri. Niin. Osin selvisi aika helpolla siinä kyllä. Ja siellä taas valmistaudutaan tällä kertaa kilpailun viimeiseen uusinta lähtöön. No vielä menee ainakin yksi kierros, on valot päällä vielä autossa. Ja nyt katkesi studiosta kuva. Nyt taitaa olla, että selostajasta katkesi. Pitkät piuhat, mutta selostaja katkesi, mutta kai se tuli takaisin. Nyt tuli takaisin, kyllä, tervetuloa takaisin. Joo, täällä hetkeksi pätkäisin etti. En tiedä mitä tapahtui, mutta taas ollaan täällä. Vielä on valot peiskarissa. Jani Korville ehkä vähän ikävelytty nämä keltaiset, koska nyt Aleksi Elomaa Otto Puustinen pääsee siihen aivan kantaan taas kiinni. Kautta uudestaan hyvästä. Uusinta startti. Toki se on aika iso etu tuo paikka tähän viimeiseen starttiin, koska sen sai tosiaan itse päättää se lähtö hetken siinä aina. Tuolla reagoidessa menee hetki aikaa. Ja tosiaan GVC:ssä, niin kuin chatissa kerrottiin, eli kahden kierroksen shootoutti päättyy joko keltaisen lippuun ekalla kierroksella, mutta jos valkoinen lippu ehtii liehua viimeisen kierroksen merkiksi, niin sitten mennään ruutulipulle asti. Ja toivottavasti päästäänkin, vaikka kilpailu on tuon viimeisen startin jälkeen melkoisen veristä. Tämä on se verisin vaihe tässä vaiheessa, että saisi nähdä mitä tapahtuu. Mitä ottaa jo vähän tuota muodostelmaa siinä. Nyt sammu valotaan peiskaarista. Ihan nyt jos tiivistä tässä vielä kierroksen ajan. Joo, nyt siellä jokainen löytää tuon oman paikkansa. Aika pitkän välin siinä Haater jättänyt nyt Elomaahan tuossa takana, eli ei ole ajanut ihan kiinni tuota väliä. No nyt sitten tässä loppuvaiheessa ajaa tuon eron kiinni. Joo, joskus kuskit jättää vähän siinä, kun saattaa vielä valmistautua jotenkin siihen starttiin, niin antaa vähän siimaa siihen eteen tai taakse ja kellaa sen sitten tässä lohussa kiinni vasta. No ja nyt siinä taas Elomaa vähän kiihdyttelee tuossa Haakari edessä, että siellä pelataan pelejä. Ja Elomaa laskee varmasti kaikki miljyt nyt tuohon Jani Korven auton keulaan, että mahdollisimman hyvin rinnalla siinä, kun startti tapahtuu. Joo, maaliviivasta kun mennään yli, niin ei saa olla edellä, mutta heti sen jälkeen saa ohi mennä. Eli jos siinä hyvin on hereillä, niin ja nyt Elomaan pitää olla. Jos Korpi saa otettua siinä hyvin kaulaa startissa, niin on kyllä melko vahvoilla. Pacecard kääntyy pois edestä, valmistaudutaan starttiin ja Nani Korpi lähtee. Ja sieltä lähdetään käyntiin ja ei siinä kyllä nyt Elomaa ihan ollut hereillä. Ei, on paremmin vaikea saada se startti kakkospaikassa. Lähti yhtä minkä muutkin jo sai siinä sen sisälinjan heti haltuun. Kyllä, tämä tietää Dani Korvelle. Dani Korvelle kyllä hyvää. Nyt pitää ajaa täydellisesti nappiin kaksi kierrosta ja sen jälkeen, jos tämä onnistuu, niin voi juhlia kilpailun voittoa. Siinä sitten Elomaa kuumeisesti takanyrittäjää kiinni ja Haakner heti siinä vanavedessä.
Ja tässähän nyt kaikki top 3 kuljettajat ehdottomasti kilpailevat myös kuljettajien mestaruudesta. Nyt sieltä haetaan ihan ulkolinjaa Elomaa toimesta. Joi joi, nyt Agero vaikeuksissa. Ai, siellä Hagnelsu ja osuu Otto Puustiseen. Siellä, ja Otto Puustinen takaisin radalle muiden keskelle ja lentää ulos radalta itseasiassa. Mutta nyt ei enää keltaisia tule, vaan ajetaan loppuun asti kilpaa. Tää oli hyvä juttu etupaltalle, mutta siellä takana pyöritään lisää. Ja Otto, anteeksi, Dani Korpi voittaa tämän kilpailun. Ja olipahan tapahtumarikas viimeinen kierros. Kyllä. Ja tosiaan Korpi, Elomaa, etupaltta tässä top 3. Ja no, nyt on varmaan tuomaristollakin töitä. Ei kyllä top 3 osalta. Joo, Korpi. Paalut sai hyvin, hyvin pidettyä vauhtia yllä. Ja nyt nähdään tää tilanne, missä Otto Puustinen ja Agero Hull toisiinsa. No en tiedä, osuko sinne joku haamari täällä perällä. Suoraan kameramiehen. Joo, Puustinen lensi katsomoon. Ja, no toi oli kyllä huono ratkaisu. Sinne tippuu aika monta siellä. Joo, toivottavasti oli torvakaide kohdillaan. Dani Korpi kuitenkin ihan ansaittu voittaja tässä viimeisten kerrosten perusteella. Joo, ja koko kilpailun perusteella Korpihan oli erittäin hyvässä vauhdissa. Koko kilpailun ja mielestäni ihan ansaittu voitto. Kyllä, ehdottomasti. Oli siellä kuitenkin tärkeällä sijoituksella koko kisan ja lopussa sitten pääsi tuohon kärkeen, mikä on se helpoin paikka näissä starteissa. Joo, ja siinä missä se ratkaisu oli tärkein, eli startti piti osua ja ajoittaa hyvin, ja siinä kyllä onnistuttiin. Ja tässä vielä tuota taaempana tapahtuneesta kolarista uusintaa. Et siinä Marko Penttisellä auto lähti vähän irti, ja siinä sitten Nukarinen ja Kokkala, kun se oli tarttu mukaan. Ja istumaan lihaksia kulutettiin 250 mailin edestä, ja tämän osakilpailun voittaja autolla 640 Dani Korpi havustaja. No, varmaan lähden lopuksi pisteetkin, mutta en tiedä nouseeko pistetilastossa käy ihan kärkeen tuolla tuloksella. Toisena Aleksi Elomaa, kolmantena Hannu Etupaltta, ja Hannu Etupaltta myöskin havun kuljettajia. Neljännellä siellä Mikael Järveläinen, sekin vake, viides ja Jouko Leskelä, Stainless Patulas, kuudennelta sieltä Olavi Räisänen, sekin vake, seitsemännellä siellä Mika Takala, Stainless Patulas, kahdeksannella siellä Kalle Parviainen, Stainless Patulas, ja tietää hyvää pistepottia Spatulaksen kuljettajille tai tiimille. Yhdeksännellä siellä Ossian Puokka Havu, ja kymmenes siellä Jere Vikki, The Driver Huseini. Siellä 11 Samu Joutsi, siellä 12 Kimi Eriksson, Black Star Racing, siellä 13 Marko Nurmala, Sipsi Kanakassi Racing, siellä 14 Joni Haakner, Sipsi Kanakassi Racing, siellä 15 Tommi Nukarinen, Black Horse Sim Racing, siellä 16 Janne Kokkala, siellä 17 Marko Penttinen, siellä 18 Joni Honkanen, Poro Rosso, siellä 19 Otto Puustinen, Sipsi Kanakassi Racing, siellä 20 Jesper Räisänen, sekin vake. Ja siellä 21 Visa Smalander, Fingersoft Racing, ja siellä 22 Jari Luomajaki, Nipa Racing. Ja otetaan sieltä kilpailun voittaja Dani Korpi haastatteluun. Dani, onnittelut kilpailun voitosta. Vauhti oli kilpailussa hyvää, ja ratkaisukin tuli siinä, missä se tärkeintä oli, eli tuossa viimeisessä startissa. Mitkäs fiilikset on jäljiltä? Ei tainnut hirveästi enää pelottaa, kun startti onnistui, että Elomaa siinä pääsisi haastamaan. Joo, tosi hyvät fiilikset kyllä, että ei ole hetkeen tullut nyt oltua täällä ihan kärkikahinoissa, ja saatika sitten voitettua, niin tekee kyllä hyvää. Että olihan tuossa tietysti vähän hyvää tuuria, että tuli toi keltaiset oikeaan aikaan siinä, että oli vähän jo renkaat loppumassa kesken, mutta kerrankin näinkin päin, että on tietysti ollut huonoakin tuuria välillä, niin otan kyllä tämänkin mielelläni vastaan. Ja joo, kyllähän tuon tietää, että kärjestä kun pääsee ottaa noin restartit, niin vaikea siellä on parissa kierroksessa päästä kyllä ohi kakkospaikalta. Joo, mitään muuta kummempaa
varikkopysähdykset onnistu hyvin ja niissä ei mitään ylimääräistä draamaa sinulla näyttänyt olevan. Mites fiilikset seuraavaan kisaan? Meillä on pari kisaa vielä jäljellä ja pistetilannekin näyttää ihan hyvältä, eli tässähän on kaikki mahdollista. Joo, siinä taisi olla Daytona seuraavaksi, jos en ihan väärin muista. Että se nyt on tietysti taas semmoista rulettia, että täytyy lähteä avoimin mieliin ja katsoa, että mitä sieltä tulee. Että sitä ei oikein ikinä voi tietää. Että ei mulla nyt hirveästi ole isompia odotuksia niin kuin tuon mestaruuskamppailun kannalta. Että ajellaan nyt se, mikä päästään ja koitetaan ainakin tiimimässä mestaruus viedä kotiin. Joo, tätä ennen oli semmoinen 29 pistettä taisi olla ero Haaglerin ja huonoin kisa tippuu pois, niin kyllä tos, niin näyttäisi ihan hyvältä vielä mestaruuttakin ajatellen, jos nämä loput kisat osuu kohille. Joo, toivotaan parasta. Että kyllä tästä tietysti on tämmöisiä hyviä pisteitä tullut, vaikka nyt ei ole ihan huippusijoista päässytkään aina ajamaan. Mutta joo, eipä pidetään tällä kertaa haastattelu lyhyenä ja loppuu vielä kiitokset ja terveiset. Joo, no kiitokset tietysti meidän sponsoreille ja ennen kaikkea Kotipizzalle ja tiimikavereille kanssa kiitokset tsemppauksesta ja ei mitään muuta kuin kohti seuraavaa. Jes, vielä onnittelut Dani Korville kilpailun voitosta, ei kun pizza kainaloon ja kotia kohti. Ja siinä sitten vielä pistetilanne tämän osakilpailun jälkeen, eli Aleksi Elomaa tällä hetkellä kärjessä pistetilanteessa 201 pistettä. Tilanne vaihtui, keikahti ympäri, eli nyt sitten Joni Haakner 4 pisteen päässä toisena, Jouko Leskelasta 90 pistettä kolmantena, Otto Puustinen 4. ja sitten Dani Korpi 5. ja kyllä tässä sijasta 7 eteenpäin vielä voidaan mestaruudesta taistella. Teemu Toikalla vähän vaikeampaa tämän kilpailun jälkeen, eli on siinä siellä 866 pistettä, mutta ei suinkaan tarkoita sitä, että Toikakaan täysin ulkona tuosta mestaruustaistelusta olisi. Ja sitten tämän top 10 täydentää Mikael Järveläinen ja Jere Vikki. Meillä ei tarvitse muita kuljettajia tällä kertaa haastattelun olla tulossa, niin kurkataan nopeasti, mitä täällä on seuraavaksi luvassa. Eli Digital Racing ESM toinen osakilpailu 14.4. virittäytykää ja moottoriurheilu.tv. Kanavaltahan se näkyy, eli heidän YouTube-kanavaltaan ja varmasti linkit myöskin tuolta somen puolelta meidän sivuilta ja Sim Racingin sivuilta löytyy. Ja sitten 18.4. tuo seuraava Trellet Cup-osakilpailu, eli 7. osakilpailu tuolla Daytonassa. Ja sen jälkeen jatkuu taas Digital Racingin ESM:llä. Ja ne tosiaan sieltä moottoriurheilu.tv:n YouTube-kanavan kautta. Tuossa on vielä sitten 27. päivä 4. on sitten nämä pohjoismaiset mestaruuskisat, mistä varmasti saa sitten infoa vähän lähempänä tarkemmin. Ja tosiaan, jos on nopea kuski, niin on vielä sunnuntaihin asti aikaa ilmoittaa tuo AKK:lle halukkaaksi sinne Tukholmaan live-kilpailuun. Siellä varmasti nähdään ihan jänkintäisiä taisteluita rallycrossin ja rata-ajon merkeissä. Kyllä, kovia nimiä. Kovia nimiä joka maasta varmasti siellä nähdään ratin takana. Mutta tämä oli tässä ja kiitos katsojille, kiitos striimitiimille ja kiitos kuljettajille. Tänään oli taas äänessä Eero Keselahti ja Tapani Linnaluoto. Kiitos myös sinulle, Tapani. Eiköhän muuta kuin hyvää yötä ja kohti perjantaita. Kiitos ja moi moi.